syy, miksi mä sitten eduskunnan päätin lähteä, oli taas se, että meiltä puuttuu oikeasti roolimalleja Suomesta. Meillä puuttuu muslimin nuorilta roolimalleja, meillä puuttuu maahanmuuttajien nuorilta roolimalleja. Että se, että taivas on sulle vaan rajana. You can be whatever you want. Tänään mulla on vieraana Habiba. Jos mun pitäisi kuvailla Habibaa yhdellä sanalla tai sanoilla, niin mä sanoisin, I got 99 problems, but quitting ain't one. Jää ihmeessä kuuntelee tämän päivän podcastia. Ja sä tiedät, Convision Podcast, check it out. Onko sulla joku vitsi, mitä sä tiedät? No, hyvä, niin kuin mun mielestä icebreakerin alkuun. Ei ja. Onko sulla joku? Mulla on vaan huonoja vitsejä. Heitä vain ne huonot vitsit, ne on parhaat. Ei tuu mieleen, to be honest. Ei tuu mieleen. Jos et se jotkut vitsit on sellaisia, että ne on hyviä vaan sillä tietyllä kielellä. Kyllä, niin kuin, että, mä en niin tiedä. Niin kuin somalian, jos sä meet kääntää niitä vitsejä toiselle kielelle, niin se ei ole mitään järkeä. Ei todellakaan. Ehkä vitsiaika on ohi, koska se oli sitä niin kuin lapsuus, tietsä. Haluatko kuulla hyvän vitsin? Mitä nykyään lapset tekee? Haluatko nähdä hyvän videon, tai prankin, tai snapin, tai tällaisen? Joo. Että ihmiset ei enää, en mä tiedä, vitsit ei ole enää samassa roolissa, milloin ne, mitä ne oli ehkä aikoinaan. Niin, siis sä oot ihan oikeassa. Mä huomaan sen omienkin lasten kohdalla, kun häädän joskus niitä ulos, niin kuin menkää nyt ulos. Siis mitä me tehdään, ei meillä ole mitään tekemistä, kun mä otan puhelimet pois ja kaikki, että ei nettiä, ei mitään TVtä, niin no ihan niin kuin paniikissa. Ja kyllä se aika on mennyt, että leikittiin ja muistaaks, kun oli se 10 tikkuu laudalla ja valtapallot ja mitä kaikkea pihalla leikittiin. Maailmanvalloitus. Kirkkorotta. Se oli muuten mun lempileikki. Meillä muslimeilla oli moskean rotta. Oliko? No en mä tiedä, mä vaan mietin. Jotenkin, että kuka pelkää mustaa miestä, sekin oli. Joo, se oli vielä normaalia, ketä ei niin kuin ottanut ei, paheksi. Ei todellakaan. Niin kaikkea näitä oli, mutta nyt niin kuin, mun pitää miettiä niille, että mitä ne tekee ulkona. Varsinkin jos ei ole kavereita paikalla, niin ei mulla ole yksi, mä oon tylsä. Viihdytä itseäsi, että se on niin jännä. Se aika kuluu eri tavalla mun mielestä lapsille. Ja. Koska ne on elänyt joku, sanotaan, 10 vuotta. Ja sitten periaatteessa se aika on suhde siihen 10 vuoteen. Ja sitten se ei ole ehkä niin iso. Sen takia ekalla, niin kuin ekaluokan kesäloma vaikutti niin pitkälti, että milloin mä pääsen takaisin kouluun. Kyllä. Vaikka tämä ei halunnut myöntää, että haluaa takaisin kouluun. Nytkin mä huomaan siitä, kun mullakin on niitä lapsia, niin on eri ikäisiä, niin ne, jotka on jo yläasteikäisiä, tai sanotaan vitosluokasta ylöspäin, niin nehän on silleen, että ihanaa kesäloma, että ei yhtään ikävä koulu. Mutta sitten eka ja toka luokkalaiset tulivat, nyt jo ne sanoivat, että ne halusivat kouluun takaisin. Tämä oli ihan pitkä, vaikka joka kerta tehtäisiin jo kaikenlaista. Mutta se aika tuntui heistä jo, että se on tosi pitkä. No mitä ne tekee ekalla? Ne vaan chillaa oikeasti huolella. Sitten kun joutuu alkaa kirjoittaa esseet, niin kaikki on vaikea. Niin. Mutta hei, aloitetaan nytten. Eli tänään mulla on vieraana Habiba. Ja Habiba, haluatko esitellä itse itsesi? Koska mä en viiti. Tai silleen mun mielestä se on kiva kuulla, että miten sä haluat kertoa itsestäsi. Mä aina mietin, mitä mä esittelen itseäni, kun aina riippuu vähän tilanteesta. Sulla on monta profiilia. Niin, mulla on niin monta profiilia, että mä en tiedä, mikä niistä on. No, käydään kaikki profiilit läpi. Käydään kaikki läpi. No, aloittaa siitä, että mun nimi on Habiba Ali, olen espoolainen äiti. Se on kaikista tärkein profiili, että olen erittäin ylpeä äitini, että sen mielellään tuon aina esille. Mutta siis päivätyökseni on töissä tuolla kirkon ulkomaanavulla ja toimin tämmöisenä projektikoordinaattorina. Vedän semmoista hanketta, missä me tehdään väkivaltaisen radikalisoitumisen ja syrjäytymisen niin kuin ennaltaehkäisevää työtä. Ja sitten se on paljon semmoista niin kuin viranomaisten ja uskonnollisten yhteisöjen eli järjestöjen yhteistyö- ja luottamuksen rakentamista. Niin paljon tämmöistä näiden ympärillä pyörin ja viihdyn siinä ja tykkään siitä työstä. Ja sitten on näitä luottamustehtäviä, olen Espoon kaupunkivaltuutettu. Ensimmäisen kauden valtuutettu ja nyt on 2 vuotta jo mennyt ja toiset 2 vuotta vielä on siellä valtuustossa ja sitten kun on eri lautakuntia on valtuustossa ja toimin tämmöisessä ohjelmaryhmässä osallistuvan Espoon työryhmän puheenjohtajana. Ja mikä toi työryhmä on? Eli, mitä se tekee? Joo, että mitä me tehdään on silleen, että me mietitään paljon, miten voidaan osallistaa espoolaisia, koska Espoon tarinassa on vahvasti kaupunkijohtaja aina tuo esille, miten espoolaiset ovat itse niin kuin sitä voimavaraa, Espoon voimavara, niin miten me voidaan auttaa espoolaisia enemmän osallistumaan kaikissa asioissa, päätöksen tekemisessä ja omassa niin kuin ympäristössä, ja että osallistaminen, niin. Osallisuus on se kaikista tärkein.
Mun mielestä just toi osallisuus on tosi tärkeä, koska silloin ihmiset lopettaa semmoisen vastakkainasettelun, kyllä, että noi politiikot ja just sitten me. Ja sitten yleensä niinku puhutaan politiikoista, että ne niinku varastaa. Kyllä. Varmaan jossain päin maailmaa varastaa enemmän kuin toisessa paikassa. Niin, mutta no, Suomessa onneksi. Mutta jos sä pääset olemaan mukana siinä projektissa, just tätä, niin just se on. Tätä, että, ja sitten mitä paljon tuodaan myös esille on se, että osallistetaan kaupunkilaisia niin kun, tai kuntalaisia jo hyvissä ajoissa siinä prosessissa. Ja totta kai on semmoisia päätöksiä, mitä pitää tehdä ilman, että ei nyt ehditä vaan kaikkia tässä osallistaa. Mutta jos on vaikka, sanotaan, joku asumisalueessa tulee jotain muutos tehdä, niin ennen kuin niitä kaavat, miksi mä en saa puhua enää? Joo, se on ihan normaali. ennen kuin niitä lähdetään suunnittelemaan ja mitä, niin että pidetään niitä asukaskokouksia, osallistetaan heitä, kuullaan asukkaita. Ja, niin sitä kautta he kokevat myös, että heitä on osallistettu ja ovat mukana, niin mun mielestä ne on parhaimmat. Niin joo, ja sitten ne kokee, että se on voimaannuttava. Todellakin, joo. Mutta kaikkien näiden lisäksi sä pyrit eduskuntaan tuossa viime vaaleissa. Kyllä. Kerro vähän siitä, että miten sä päätit. Niin kuin, että mistä toi tuli, että sulla on aika paljon hommaa muutenkin. No, mua ärsytti monia asioita, niin siis se, että no, aluperin. Vähän niin kuin noilla perussuomalaisilla, että kansaa ketuttaa. Ja sitten. Silleen, kansaa ketutti, niin piti nyt lähteä itse vaikuttamaan. No niin, se on ihan oikea asenne. Niin, että siis ei kun aluperinkin, miksi mä lähdin politiikkaan mukaan, siis kunnallisvaalit oli mun ensimmäiset vaalit, jos ei nyt lasketa sitä Espoon nuorisovaltuustoa, että mä aloitin periaatteessa 14-vuotiaana ja asetun Espoon valtuustoon ja nuorisovaltuustoon ja sitten pääsin silloin. Silloin valtuusto oli siellä melkein 2 kauttakin ja niin mua aina kiinnostanut vaikuttaminen ja mä oon aina halunnut vaikuttaa, mutta mä en koskaan niin kuin jotenkin pitänyt itteni politiikkoon, että mä tein, ei politiikka ei ole mun juttu, että mä haluan. Haluan olla ihmisten. Silloin on tietynlainen stereotypi ja stigma. Niin, just näin. Et se oli varmaan se, että ei missään nimessä politiikkoa. Tiedätkö, miksi mä en halua politiikkoa? No. Mua on pyydetty kanssa niin politiikkaa ja näin edelleen. Mä aina silleen, että en mä jaksa ottaa kenestäkään vastuuta. Sitä voi katsoa monella. Se on silleen, että sä yrität niinku tyydyttää kansaa, mutta kun kansa ei ikinä tyydy. No me ei ole ikinä tyytyväisiä. Ei ollakaan. Aina koska se on myös se syy siihen, että miksi me kehitytään tai yritetään jatkuvasti kehittää uusia ratkaisuja. Kyllä, kyllä. Niin, mua ei kyllä kiinnostaisi kuunnella. niinku, lääkäriksi mä en haluaisi, koska mua ei kiinnostaisi kuunnella kenenkään pääkivusta. Ja sitten niinku, politiikka on vähän samanlainen, että sä oot periaatteessa kansanlääkäri. Niin kuin. Mutta hassu, että sä sanot noin, mutta koska sä oot hyvä kuuntelija. Että se on mun aika jännä, että koska siis mä tiedänkö, mitä sä tarkoitat, mutta se on just parasta, kun sä kuulostat vähän siltä, että sä et välittäisi. Kyllä sä välität, että sä oot hyvä kuuntelija, sulla on erittäin hyvä sydän, mutta se on just tää politiikko, että niin kuin politiikon oleminen on se negatiivinen puoli, että ihmiset aina valittaa ja aina osoitetaan sormella sen niistä niin kuin sun epäonnistumisista esille. Että, ja sitten ihmiset ei ymmärrä tai kansalaiset ei ymmärrä sitä, että se on vähän pitkä ja hidas prosessi. Että aina halutaan nyt ja heti. Ja mä oon just tommoinen tyyppi, että jos mä haluan tehdä jotain, niin pitää nyt. Että voidaan kokostaa kerran, sitten sen jälkeen tehdään toimintaa. Että ei noin pitkiä prosesseja, mutta politiikka on. Se on pitkäjänteistä työtä. Mutta se on mun mielestä hyvä, että sun kaltaisia niin kuin henkilöitä myös pyrkii sinne, koska mun mielestä sä edustat vähän erilaista demografiaa verrattuna niin kuin moniin muihin. Tämä kuulostaa tyhmältä maahanmuuttajataustaisesti. Mä en tykkää tuosta sanasta ja mä tiedän, että monet. Mutta se on hyvä tapa kuvaa niin skenaarioita ja tälleen. Joo. Ja sitten kun sä kysyt, miksi mä lähdin, niin just tämä se syy, miksi mä aluperin lähdinkin politiikkaan, oli se, että mä haluan olla niissä pöydissä, missä tehdään niitä päätöksiä. Mä haluan vaikuttaa oikeasti niihin ihmisten asioihin. Että kyllä sitä pystyy vaikuttamaan monella tavalla. Mutta jos me oikeasti just tätä maahanmuuttajat, että mä enkä tykkään niistä sanasta. Mutta jos siellä maahanmuuttajia ei ole siellä pöydän äärellä, niin miten me saadaan kaikkien kansalaisten ääni kuulumaan? Siellä pitää olla ihmisiä, jotka edustaa heitä. Että mä en nyt itsekään sano, että mä halusin pelkästään edustaa maahanmuuttajia. Mutta mä halusin edustaa esimerkiksi nuoria. Mä haluan edustaa niitä, joiden ääni ei kuulu sinne. Ne voi olla maahanmuuttajilla voi olla ne meidän vanhemmat vaikka niin kuin vähän iäkkäämmät ihmiset ja kaikki näitä. Eli siellä pöydän ympärillä pitää olla kaikenlaisia ihmisiä ja silloin kuulee kaikkien ihmisten niin kuin ääni. Niin silloin mä lähdin sitten kunnallisvaaleihin, mutta sitten eduskunta oli silleen, että syy miksi mä sitten eduskunnan päätin lähteä oli taas se, että meiltä puuttuu oikeasti roolimalleja Suomesta. Meillä puuttuu
musliminuorilta roolimalleja, meidän puuttuu maahanmuuttajien nuorilta roolimalleja. Että se, että taivas on sulle vaan rajana. You can be whatever you want. Mm. Et, miten kauan me ollaan niitä maahanmuuttajia nuoria? Meillä on jo toisen sukupolven maahanmuuttajia, kolmen sukupolven maahanmuuttajia. Eli mä aina ihmettelen, että milloin sitä sanotaan ensimmäisen sukupolven suomalaisia, toisen sukupolven suomalaisia. Mm. Että aina, kun se maahanmuuttaja sanoo jo niin kuluttu loppuun, niin sitä nähdään vähän semmoisen negatiivisena. Mm. Niin, että mun lapsilla on samanlaiset kysymykset ja haasteet, mitä mulla oli nuorena, kun tulin Suomeen. Eli milloin me päästään näistä yli? Milloin nuoret saa sen oman kuuluvuuden tunne, että ei, Suomi on myös sunkin maa. Se voi olla minkä tahansa näköinen, värinen, uskonto, mutta Suomi on myös sinun. Mm. Mun mielestä noin kansalaisuuskäsite on niinku muuttunut ajan myötä. Okay. Et niinku, ja sitten tämä on niinku hyvä pohdinta, että kuka on suomalainen tai englantilainen tai bangladesilainen tai tiedätkö, mikä tahansa maa on. Ja sitten tuo on vähän silleen sääli, että monesti siitä puhutaan ihan kuin suomalaisuus, englantilaisuus tai mikä tahansa se maa on semmoinen, mitä me yritetään tavoittaa. Että se on niin kuin highest degree, että sä oot tehnyt tohtoritutkinnon tai jotain. Niin sen takia mä niin kuin vihaan tuota keskustelua. Ja sitten monet, ja tästä me ollaan puhuttu Leankin kanssa, että monet niin kuin ei tykkää, jos joku kysyy vaikka sulta, mistä maasta sä oot kotoisin, vaikka sä oot niin kuin periaatteessa elänyt sun koko elämän Suomessa, sä et tunne mitään muuta maata samalla tavalla kuin Suomi. Ja mä tiedän, tässä on niin kuin ihmisille eri mielipiteitä tästä asiasta. Mutta mä oon silleen, että ei mua haittaa, koska mä en itse näe, että mikään toinen kansalaisuus tekee ihmisestä yhtään parempaa. Just näin. Eikä se tarkoita mitenkään pahalla. Jos joku kysyy, mistä maasta sä oot. Siis mä aina kun aina multa sanotaan, että hei, voiko mä kysyä sulta? Sä saat kysyä multa ihan mitä tahansa sä haluat, mutta se vaan riippuu millä äänensävyllä sä kysyt, millä tarkoituksella, mikä sulla on taka-ajatus tässä. Jos multa kysytään, että hei, mistä maasta sä oot? Kyllä mä yleensä automaattisesti vastaan, että mä oon Somaliasta. Mm. Koska mä tiedän, jos mä vastaan, että mä oon suomalainen tai Suomesta, niin heti tulee, että okei, kun sä et ihan niin kuin näytä siltä, niin kuin mulla ei ole vaaleja. Koska mä saattaisin myös kysyä sulta. Kyllä. Paitsi, että mä varmaan tietäisin, että sä oot samanlaista. Mutta tämäkin on just sitä, kun mekinhän kysytään kaverit, että kyllä mäkin kysyn sulta ensimmäistä kertaa, kun mä näin, niin kyllä mä tiedän, että sä oot suomalainen ja Suomessa asutaan ja synnytty Suomessa. Mutta se, että hei, oikeasti mistä sä oot, niin mikä se toinen taas. Mielenkiinnosta, ei vaan se, että me aletaan lokeroida ihmisiä tai noin huonompi. Se on mennyt jopa niin hulluksi toi koko keskustelu, että mä en välillä edes uskalla kysyä people of color, eli niinku eri, niinku, jotka ei näytä niin kantasuomalaisilta. Mä en edes uskalla itse kysyä, koska mä oon silleen, että miksi on ok, että joku toinen ei saisi kysyä, mä saan kysyä. Ymmärrätkö, mä meinaan? Aina. Ja sit mun mielestä on vähän tämmöset hypocrite-juttu. Se on joo, mutta näitä, joo. Mutta tää oli varmaan se, että me edetään 2019 on korkea aika, niin kuin, että eduskunnassa olisi sen näköisiä ja senlaisia suomalaisia, mitä Suomessa on. Niin se oli syy, miksi mä lähdin. Kyllä. Ja sitten vielä enemmän sellaisia, jotka on kasvanut täällä. Me ollaan kuitenkin vähän eri... Tai siis totta kai me ollaan... Meidän ajatukset ja toiminnat ja elämän filosofiat on erilaisia kuin meidän vanhempien. Ja varmasti sun lapsenkin tulee olemaan pikkasen erilainen kuin meidän. Mutta sitten sun kaltasi, niin kuin periaatteessa sä edustat mua myös, jos sä olisit mennyt sinne. Joka on kasvanut täällä. Kahden kulttuurin välissä, kun ollaan kasvattu, niin kyllä se siis niinku... Tämä on niin, niin jännä, koska niin sä ymmärrät tosi hyvin, että siis mun äiti esimerkiksi, hän voi sanoa täysin sydämeltä, että hän on somalialainen, koska hän on syntynyt ja kasvanut somali siellä opiskelua, ja sillä on somalikulttuuri ja kaikki se ajattelutapa ihan täydellisesti somali. Ja sitten on taas se suomalaisuus, joka on vaan se suomalainen, ei tiedä siitä somalikulttuurista mitään, ja niin kuin täys suomalainen. Ja sitten on minä tästä välistä, tai me näin, että on kahden kulttuurin välissä. Mehän pystytään hyvin keskustella somaliden kanssa, taas hyvin suomalaisten kanssa. Että me voidaan ottaa molemmista kulttuurista ne parhaat palat ja tehdä siitä oman. Niin, kuin. Niin se, että et, totta kai, niin kuin varmaan monilla muillekin nuorilla maahanmuuttajataustaisilla nuorilla on ollut, niin identiteettikriisi, mäkin olen käynyt sitä. Että kumpi mä oon, että saaks mä olla jompikumpi, vai pitääks mun valita ja että voiko mä olla molempi, niin kyllä se on paha niin kuin tämmöinen vaihe, mitä 14-15-vuotiaana käy, koska muutenkinhan sä käyt 14-15-vuotiaana erilaisia muutoksia. Niin sitten vielä kulttuurisen päälle. Niin kyllä sitä kokee, niin kuin, että on niin erilainen. Ja mut hyvin toit sen esille, että jos mä olisin nyt eduskuntaa päässyt, niin en mä olisi siellä vaikka edustamassa pelkästään somaleita. Mm. Enkä niin kuin, että kaikkia niitä nuoria, jotka kokevat itsensä, että ne on kahden kulttuurin välissä, jotka tietävät niin kuin molemmista kulttuurista jonkun verran, voi ottaa molemmista, niin
toimii niin kuin heidän äänitorvena. Ja sitten se mun mielestä on vaan surullisinta on se, että en mä nyt yritä saada kaikkea siinä politiikkaan mukaan, mutta se, että kun politiikasta on tehty niin semmoista negatiivista ja tylsää asiaa, ja just sitä, mitä sanoitkin, että koko politiikot, kaikki, en mä halua olla poliitikko, ne on vaan valehtelijat, noin näin ja tälleen, niin se, että silloin menetetään näitä hyviä ihmisiä, hyviä fiksuja, varsinkin noin nuoret. Tosi, niin kun, siis kun mä kuuntelen nuorten juttuja, mä oon siinä, wow, miksi mä valtuustossa? Teidän pitäisi olla siellä. Nice. Mutta kun ei ne jaksa. Niin se, että miten me saadaan nuoria kiinnostumaan enemmän niin kuin politiikasta, enemmän siitä vaikuttamisesta. Pitäisikö antaa enemmän vastuuta nuorille? Tiedätkö? Jokainen meistä kaipaa sitä merkityksellistä, että omalla elämällä olisi jonkunlainen merkitys. Siis joku ehkä on tyytyväinen siihen, että hänelle riittää vain se, että opiskelee tai käy töissä, ja se omasta alueesta pitää siitä niin kuin huolta. Eikä sitä yhtään enempää, mutta se, että jos aloittaa pikkuhiljaa vaikka tekee jotain vapaaehtoistyötä ja on erilaisissa niin kuin omissa asumisalueissa mukana erilaisessa toiminnassa, että kyllä niistä pitää tehdä vaan mielenkiintoisempia. Sä muutit Suomeen, kun sä olit... 5-vuotias. Okei. Okay. Muistatko mitään siitä? En mä oikeastaan muista. Siis ensimmäiset muistot Helsinki-Vantaan lentokentällä ja liukuportaat, että rampattiin liukuportaista, ne oli mielenkiintoista meidän mielestä, niin sitä ennen mulla ei ollut mitään muistoa, että lähdettiin Somalista, kun mä olin joku about vähän yli 3-vuotias, sisällissota alkoi silloin ja isä menehtyi siinä ihan alkuvaiheella. Ja sitten me lähdettiin Keniaan pakolaisleiriin ja haettiin sieltä turvaa ja odotettiin sitten perheyhdistyksen about puolitoista vuotta. Tuo on niin sääli toi Somalian niin kuin sisällissota. Tietenkin hyviä asioita siitä, että me saatiin sun kaltaisia ihmisiä tänne, tiedätkö, se on niin kuin se positiivinen asia tietyllä tavalla, mutta sitten niin kuin mulla on tosi paljon somalialaisia ystäviä, ja sitten ne on aina sanonut mulle, että muttakin sä et tiedä millainen Mogadishu oli ennen. Kyllä, just se oli semmoinen rantakaupunki, koska Somaliahan on niin kuin Afrikan sarvi. Ja siinä on tosi pitkä rantaa. Kyllä, ja se on erittäin kaunis. Ja ne näytti jotain vanhoja kuvia niiden niin kuin kämpistä sieltä. Kun mä veikkaan, että semmoinen stereotyyppinen valkoinen henkilö, joka ei tunne somalialaisia, tai ehkä asuu sellaisessa paikkakunnassa, missä ei hirveästi somalialaisia, niin voisi kuvitella, tai meillä on aina semmoinen kuva Afrikasta, että siellä on köyhää, siellä ei ole mitään, vaikka siellä tulee siellä on maailman isoimpia niinku resursseja, mineraaleja ja kaikkea muuta niinku luonnon rikkauksia. Siis se ja... on erittäin kaunis, siellä on paljon rikkautta, just niin kuin sanoit, mutta se vaan valittava on, että sota tuhoaa paljon asioita. Että sitten sisällissodan jälkeen niin eihän Somalia ollut ennen niin kuin yhtään samanlainen, miten se aikaisemmin ollut. Ja siitäkin on nyt jo kohta kulunut jo mitään 30 vuotta vai? Niin, että se on jo pitkä aika. Ja... Tuutko se muuten Somalimaasta vai Somaliasta? Somalimaasta. Joo, okei. Okay. Nyt kuitenkin, mikä on nykyinen tilanne? Oletko lentänyt milloin viimeksi? Joo, siis mä oon käynyt muutaman kerran, Ärkeisessä on käynyt ja lentänyt sinne. Ja kyllä sieltäkin niin kuin huomaa, että ei ihan samanlainen ole kuin mitä silloin. Silloin kauan sitten oli, mutta jälleen rakennettu maa ja hyvässä kunnossa ja rakentuu koko ajan. Tosi upea paikka. Tämä aihe menee vähän enemmän somalikeskeiseen, mutta jos se ei haittaa, niin mä kysyn vaan silleen, että mä oon huomannut, että aika moni mun somalialaisista taustaiset kaverit, niin ne on tykännyt jopa niin paljon siitä somaliasta, että ne on halunnut niin kuin periaatteessa muuttaa takaisin ja ne kokee, että ne saa jotain, mitä ne ei saa ehkä välttämättä Euroopasta. Niin, siis mähän kävin itse, silloin kun mä sanoin, että mulla oli se 14-vuotiaana paha identiteettikriisi ja mä en oikein tiennyt, kuka mä oon, kun silloin kun mä oon somaleiden kanssa, niin sanon, että mä oon suomalainen. Ja silloin kun mä oon suomalaisten kanssa, niin mä oon somali. Että mä oon aina se ulkopuolinen, niin silloin mulla oli tosi vaihe identiteettikriisi. Niin sitten mä halusin tietää mun historiaa, mistä mä oikein oon tullut. Että kyllä mä tiesin, että mä oon somaliasta. Ja niin kuin äiti kertoi niitä kaikki tarinoita, että vanhemmat sisaruksetkin puhuu siitä. Mutta en mä tiennyt niin kuin the whole story, koska en mä ole kasvanut siellä, niin sitten mä olin, että mun on pakko päästä itse tutustumaan siihen paikkaan ja näin, niin eihän siellä ollut silloin niin kuin turvallista mennä, ei mun äiti olisi yhtään halunnut lähettää mut sinne, mutta sitten mä vaan vaadin, että mä haluan käydä, mä haluan mennä Somaliaan, että mä haluan nähdä, millaista siellä on, millaiset mun sukulaiset on, niin koska ajattelin, jos mä en olisi tullut, niin millainen mun elämä olisi ollut, jos mä olisin jäänyt Somaliaan, koska monet meidän serkutahan jäi sinne sukulaiset. Ei kaikki ollut yhtä onnekkaita kuin me, että me päästiin tänne Suomeen. Niin, mutta sitten mä kävin silloin, mä vaadin, että mä haluan mennä, mentiin muiden sisarusten kanssa ja mähän jäi sinne melkein, niin kuin mä olisin poissa vuosia 9 kuukautta. Okay. Että et se oli niin
silloin mä tunsin jotenkin, että mä sain ensimmäistä kertaa semmoisen, niin kuin, tai varsinkin sanotaan, kun aina se honeymoon-vaihe, niin 3 kuukautta mä olin, että tää on mun paikka, tää on mun kuuluvuuden tunne sain täältä, ja kuka enää mun ulkopään, niin kuin ulkonäältä, niin, että mä en kuuluisi porukkaa, että kaikki on mun näköisiä, sama vaatetustyyli, ja kaikki on huivia ja näin. Niin mulla oli vaan sitten oli sukulaisia, jotka ei ollut nähnyt meitä monen 10 vuoteen, jotka oli ihan innoissaan, että näkivät meidät. Niin se oli ihan mahtava. Mutta sitten kyllä mä niinku, sitten kun ehin olla, niin totta kai siinä tulee just näitä vähän huonompiakin puolia, että huomaa. Ja sitten silloin mä huomasin, miten suomalainen mä oon, niin mä olin niin silleen, että wow. Mutta siis se oli niin hyvä ja rikastuttava kokemus, että silloin mä osasin arvostaa kaikkea, mitä nyt sitten meillä on täällä Suomessa. Ja sitten mä osasin hyvin arvostaa myös just näiden kahden kulttuurin niin kuin sitä eroa. Että kun mulla on 2 kulttuuria, se on rikkautta. Että niin kuin mä sanoin, että mä otan molemmista kulttuurista ne parhaat puolet ja teen siitä omaa kulttuuria. Sitten mä oon tämmöinen täydellinen habibanoe. Että siis ihan niin kuin, se on niin kuin, mä suosittelen kaikille, jos on vaan mahdollista, että palaisi sinne takaisin tai menisi käymään vierailis. Että sitten näkisi, että ei pidetä esimerkiksi kaikkia itsestäänselvyytenä, että meillä on ilmaiset koulutukset, meillä on erittäin hyvä koulutustaso täällä, terveydenhuolto, asumiset. Meillä on paljon asioita täällä Suomessa hyvin. Ja sen takia, sitä mä paljon yleensä sanonkin, kun ihmiset ajattelee, että kun ajatellaan, että ne maahanmuuttajat valittaa aina ja näin. Se ei ole valittamista. Me halutaan, että Suomi vielä pysyy hyvänä. Että kaikki se, että kun nyt asiat on hyvin, niin jatket sen eteen pitää tehdä vielä töitä, että meillä on 100 vuoden päästäkin asiat on hyvin. Että Suomi on yhtä itsenäinen maa, koulutus on yhtä laadukasta ja näin, niin sen eteen pitää tehdä töitä. Sen takia meidän pitää huomioida näihin pieniin epäkohtiin. Mutta en mä tiedä, niin kuin, millainen mä olisin tänä, jos mä en olisi lähtenyt Somaliaan. Matkustaminen käynyt, ylipäätänsä se avartaa. Just näin. Ja mun mielestä se antaa semmoisen hyvän, se on niin kuin kaikissa asioissa, että kun tekee tarpeeksi jotain, jos sä oot vaikka töissä pizzeriassa, haistat pizzan haju niin paljon, että sä et haista enää sitä niin kuin sun sitä vaatteista. Okei, mä oon aikaisemmin tehnyt pizza-hommia. Niin, sä just sanoit, onko sä ollut pizzeriassa? Joo, musta tuli, itse asiassa Hesari tuli semmoinen yksi artikkeli, ja mä tiedän, että mä pystin mun Instagram-storiin. Tota, kun mä olin pizzakuski, niin mä otin kuvia eri paikkoja. Niin tota, se oli ihan mielenkiintoista. Ja mun mielestä jokaisessa, niin kuin, jokaisessa alassa on jotain, mistä pystyy oppimaan. Mutta mun pääpointti, mitä mä haluaisin puhua tästä pizzeriasta, on silleen, että kun sä oot tarpeeksi jossain tietyssä jutussa, niin sit sä et enää huomaa sitä eroa. Sä et huomaa sitä tehokkuutta tai sitä niin kuin voimaa siinä. Ja sit kun sä käyt ulkona, niin sit sä vähän nollaat ja tuut takas. Sitten tuut takas, joo. Että silloin mä olisin oikeasti arvostaa tosi paljon kaikkea. Niin kuin. Ja tää, niin, et se oli ihan tosi hyvä ja rikastuttava kokemus. Mites toi, sä puhut identiteettikriisistä. Kerro vähän, että niin kuin, mitä kaikkea siihen kuuluu. Et mä veikkaan, että toi ei ole vaan pelkästään meille kahden kulttuurin elävissä ihmisille, mutta musta tuntuu, että se on kaikki käy tietynlaista. Ja niin kuin mä sanoin, toi ikäkin on tosi haastava, että sitten kun sä oot se 14-15, niin sä saat sen murrosikä, että totta kai niitä muutoksia tapahtuu ja sä käyt jonkunlaisen identiteetin, että kuka sä oot, riippumatta mikä sun tausta on. Mutta sitten se, että meille se on vähän vielä vaan ekstrana, koska me ollaan Suomessa kuitenkin niin kuin vähemmistönä ja ulkonäöltä niin kuin erottaudutaan, uskonnolta erottaudutaan, niin totta kai meillä on vähän enemmän haasteita. Niin se oli sitten se, että siis mulla se ollut, pysäyttää se tietyllä tavalla näin. Ja sä pistät kysymään, että miksi toi katsoo mua tälleen, miksi toi vihaa mua, vaikka mä en ole tehnyt et mitään. Että se ei tunne mua, niin näin. Että mulla oli siis silleen, että mä oon ollut ensinnäkin erittäin onnekas, mulla on tosi hyvä lapsuus, mulla on erittäin rakastettava perhe. Niin että mä oon kotona, koti on ollut mulla semmoinen paikka, että se on ollut mun turvapaikka, että mä oon kotona saanut olla ihan mitä mä haluan olla. Että se ei ollut mitenkään silleen, että mun äiti on sille, että hei, just sille, että ette saa olla suomalaisia, että älkää tehkö näin ja pitää olla näin ja pidetään tiukasti kiinni meidän kulttuurista. Kotona meidän äiti on ihan perinteinen somalilainen nainen, mutta se on siis silleen, että me ollaan saatu olla. Että meidän äiti on aina kasvattanut meitä siihen ja tuonut aina sen esille, että kunnioittakaa muita ihmisiä. Että kohdellakaa muita sillä tavalla, kun te halusitte teitä kohdella. Niin se on ollut meidän aina se kultainen sääntö, että meidän aina pitänyt olla toisille ystävällinen ja kohdella toisiin hyvällä. Jos joku tekee sulle jotain pahaa tai huonosti ja anna sille takaisin hyvällä, niin se on niinku pahempi, mitä täällä lähde niinku kostaa. Niin se hyvin meidän äiti on niinku oikeasti ylläpitänyt aina tämmöiset meidän hyvät käytökset, voisiko näin sanoa. Mutta siis se, että on ollut erittäin onnekas, mulla on hyvä lapsuus ollut, koulut ja se alue, missä mä oon asunut,
niin mä oon ollut kaverille vaan se Habiba vaan. Ei okay. Mitenkään. Shout out sun huudeille. Mistä huudeista? Suvela, Kirstin koulu. Ihan mahtava. Ei siis Suvela ja se Kirstin harjo, se alue, missä me ollaan kasvattu, oli ihan huikea. Mm. Et mitä mä kerron aina joka paikassa on se, että et ehdittiin... Espoon Kontula. Espoon Kontula, niin sä oot, mutta ollaan Kontulassa, jee. Niin se, että me ehdittiin vuoden asua Turussa ennen kuin muutettiin Espooseen, niin, okay. Niin sitten mulla tuli se Turun murre. Niin siitä vähän mua kiusattiin se, että Turun murre tälleen. Mm. Tai se oli ihan 5 sekuntia, sekä ei kestänyt kauan, koska mun erittäin rakas lapsuuden opettaja, niin lapsuuden opettaja, niin hän oli myös Turusta, niin että antakaa Habiba nolla, että täällä on kiva, että täällä on meikäläisiä. Niin se oli niin huikea. Että siitä lähtien niin ei kukaan enää mitään sanonut. Mutta se, että mä viihdyin tosi paljon koulussa. Mulla oli erittäin hyvät oltavat olla koulussa. Ja... Mistä sä löysit niitä voimaannuttavia asioita, mitkä tuki sun identiteettiin? Ja sitten, mikä on sun identiteetti nytten ylipäätänsä? Mikä on sun identiteetti? No siis mistä mä oon miettinyt itse niin tosi paljon mun omaa identiteettiä. Kyllä. Tiesi, mitä mä oon löytänyt itse? No. Mä oon hipster muslimi, I would say, I guess. Joo, sä sanoit sitä samaa. Hyvä, että sä itse tajusit, me tiedettiin tänne. Itse asiassa Özberkan ja Mahaduran niissä shows. No niin. Hei, susta tulee mieleen tosi hipster tyyppi. Se on sun tyyliä. Mä silleen kiitos, mä oon yrittänyt sitä tosi kovaa, tiedät. Sille kiitti, se on mahtavaa. Mut siis mun identiteetti. Mistä mä oon saanut voimaa? Siis mulla on ollut vaan oikeasti huikeita niin kuin ihmisiä mun ympärillä. Et ystävät on hyväksynyt mut just tämmöisenä, mitä mä oon. Siis ei ne ole nähnyt mitään muuta kuin, että mä oon Habiban niille. Ihan samanlainen, millainen olisi niin kuin joku Matti, Jenna, Ville, mitä liian onkaan kaikkea. Niin siis ihan tavallinen kaveri mä olin niille, että vaan Habiba. Et mikä on niin kuin tosi hieno asia. Ja sitten kotona, niin kuin sanoin, että mulla oli kotona erittäin rakastava äiti ja sisarukset, ihan huikeita sisaruksia. Shout out teillekin. Ihan mahtavia. Niin sitten opettajat. Mulla on ollut oikeasti tosi hyviä opettajia. Tiedätkö, kuinka tärkeä on olla siis, hyvä opettaja? Silloin niin kuin, se on varmaan niin kuin merkittävimpiä asioita sun vanhempien jälkeen. Kyllä. Se on. Millaiset opettajat? Joo, ja sitten mä muistan niin kuin sen, että me tehtiin meidän opettajan kanssa ampuuseen ja meidän opettaja tuli käymään meillä kotona. Me käytiin hänen luona ja siis kaikkea niin kuin kiva tehtiin yhdessä, että se oli niin kuin enemmän kuin opettaja. Ja se, että mun äiti ei puhunut suomen kieltä ja vanhempaiden iltan osallistuminen oli vähän haastavampi ja vaikeampi. Ja totta kai tulkkeina yrittiin tilata ja näin. Mutta se ei vaan yhtään niin kuin pidättellyt meidän opettaja, että se tulee sinne meidän kotiovelle. Että ihan niin kuin huikea. Ja hän ei varmaan aina jaksa, että mä mainitsen häntä joka paikassa mainostan, mutta Hanna Meriluoto on vaan maailman paras opettaja. Ihanaa siis. Hyvä. Paljon terkkuja sulle, Hanna. Nice. Ja siis toikin, että sun opettajan asenne, että joo, vaikka me ei puhuttaisi samaa kieltä, joo, on se elekieli, kyllä. Millä pääsee jo tosi pitkälle. Ja sit mä koen, että monella ihmisillä se ei ole vaan niinku suomalaisilla tai toisilla, niinku, se ei riippu siitä, että mistä kulttuurista tuut. Mutta monesti mä huomaan, että se on se sun asenne. Uusiin asioihin. Kyllä. Miten sä asennoit? Oot sä silleen, että hei, istutaan. Kaikki ymmärtää, tiedätkö, hymyn. Kyllä. Se on universaalinen, tiedätkö, kieli. Niin, tosi hyvä, että sä toit tuon eleen. Sillä pääsee pitkälle, mutta se on tosi hyvä, että sä toit tuon eleen esille, koska pieni tarina kerron nopeasti tässä. Joo, ei että... mitään, kerro ihan pitkästi vaan. Ei, sitä on mun äiti esimerkiksi, kun se ei puhu hyvin suomen kieltä, niin että käy jossain lääkärissä. Hän kävi lääkärissä ja sitten lääkäri antoi sille ihan resepti siinä. Ja sitten meidän äiti jostain syystä, kun me lähdettiin lääkäristä pois, niin se ei tykännyt, se ei ollut tyytyväinen siihen palvelua kaikkea. Mä sanoin, että äiti, mikä sulla on? Että hän kyllä niin kuin ihan hyvin otti sua vastaan ja sä sait ne lääkkeitä tälle. Sitä äiti, näetkö hänen asenne? Se ei voinut hymyillä mulle. Se ei ollut yhtään, niin kuin, että hymyillä mitenkään. Että se eleet ja kaikki näin, niin äiti, kun se ei ymmärtänyt, mitä hän sanoi, niin jotenkin sitten tuli semmoinen olo vaan, että... Negatiivinen joo. Sitten kuului muutama kuukausi. Mentiin taas, niin kun, että saisi uusia niitä reseptejä, niin että siellä oli tarkastus ja kaikki tälleen. Niin taas toinen lääkäri, ja vaikka mä toimin siinä tulkkina äidille, niin se ei kattonut mua ollenkaan se lääkäri, se katsoi mun äitiä, eli sitä potilasta. Et hän oli vähän silleen, että mä oon ilma, vaikka mä oon siinä tulkkina. Meidän äiti oli tosi, niin kun, se hymyili ja jutteli sen kanssa näin, heti kun me lähdettiin pois, äiti, tosi ihana lääkäri, mahtavansa. Samat reseptit hän sai periaatteessa, että mikä noissa oli ero. Mutta ne eleet, että jos ei ole yhteistä kieltä, jos ei vaikka niinku kulttuurieroja, jos et ymmärrä toista, niin ne pienet eleetkin on tärkeä. Että hymyillään toisille, kohdataan toisiamme niinku ihmisenä ja sama-arvoisena, niin
se antaa toisille paljon. Se on totta, ja sitten myös me puhuttiin tämän podcastin ulkopuolella, että pienet asiat, siis miten sä teet pienet asiat, sä teet myös samalla tavalla ne isommat Kyllä. asiat, ja sitten niin kuin, että se heijastuu myös muihin asioihin. Asiat on jotenkin niin interconnected, että me ei edes tiedetä, että mikä vaikuttaa mihinkin. Mulla tuli mieleen tänään tosta niin kuin hyvä käytöksestä ja niin edelleen. Mä olin skeittaamassa kauppaa päin. Ja sitten mitä tapahtuu, että et siinä oli semmoinen alamäki ja mä menin siitä aika kovaa vauhtia. Sitten mä kuulin, että takaa tulee pyörä. Ja sitten siinä alamäessä yhdellä puolella oli niinku kaksi vanhaa miestä. Yeah. Ja sitten oli semmoinen toinen, tai sille toinen puolisko siitä tiestä, että mä pääsisin siitä. Ja sitten takaa se pyöräilijä niinku pirautti siinä. Yeah. Ja sitten sit mä näytin niinku kädelle, että mä menen tänne oikealle. Yeah. Tiedät, se meni vähän sivulle ja niin edelleen. Sitten se vetää mun ohi ja sitten se niinku venäjän kielellä alkoi varmaan kiros mua tai tälleen. Sitten mä niinku otin mun skeitin silleen ylös, koska se loppuu se alamäki. Yeah. Ja sitten mä niin kävelen sen ylämäkin, mä en ylös siitä. Siis sit mä oon silleen, että sit se niin pysähti, koska se luuli, että mä otin sen skeitin sen takia, että se otti sen tosi uhkaavana tekijänä. Sit mä oon silleen, että sit mä kysyn silleen, what's the problem, tiedätkö, että mikä oli ongelma. Sit se on silleen jotain, puhuu venäjäksi. Mä oon silleen, what's the problem. Sit se alkoi sanoa silleen, jotain se sanoi. Mä en edes, se edes niin rekisteröinyt mun aivoihin. Sitten se oli vaan silleen, että next time I will kill you. Wow. Ja sitten mä olin vaan silleen, että hey, slow down, you don't need to be angry. Don't be angry, tiedätkö? Yeah. Silleen, niin kuin, mistä nyt tulee? Miksi on noin vaan vihane? Ja sitten niin osa mun egosta, tiedätkö? Meillä on miehillä sanoneen miesego. Osa mun egosta oli silleen, että okei, mennään tappaa toi, tiedätkö? Ja toinen osa musta oli silleen, niin kuin, että mun järki oli silleen, että no tää on nyt turha tapaus tapella. Tai enemmänkin säälin häntä, miksi on niin vihane silleen? Joo. Ja siis mun järki oli vaan silleen, että jos sä nyt menet tappeleet tonkaan, voit sä olla ylpeä sen jälkeen. Tai siis on niin turha asia tapella. Ja sit mä olin vaan ihmeissään. Niin oikea päätöksen teit, mutta erittäin ylpeä. Joo, mutta tiedätkö kuinka paljon mun niin kuin se toinen puolisko sanoi silleen, hyvä puoli voitti, ei. Se on silleen, sä oot pelkuri, että sun olisi pitänyt näyttää silleen ja niin edelleen, tiedätkö. Mä ihan varma, että sillä on tosi huono fiilis, että se käyttäytyy tuolla tavalla. Mutta noista käytöksistäkin, niin se, että muista ihan nuoresta lähtien mun kaveritkin oli ihan silleen, että siis jotain niin kuin bussipysäkillä kun ollaan tai jossain ostoskeskuksessa, niin varsinkin vanhemmat ihmiset oli mulla aina kaikista haastavin, että niiden suusta tulee vaan mitä tahansa. Että ei taju yhtään, että hei, et sä voi näitä tämmöisiä sanoja käyttää ja miksi sä oot näin kova ääninen ja näin. Niin, sit mulla meni aina niin kuin, tunteisiin ja sit mä... Tunteisiin? niin sit mä olin aina silleen, että ihan chillin ei mitään, niin mun kaverit enemmänkin raivoi just, miksi se puhuu sulle noin? Antakaa olla, kun se on vanhempi ihminen, ei mitään. Että kyllähän mäkin suutuin siinä ja pahoitin mieltä ja tekisi varmaan sanoa sille pari sanaa niin kuin suoraan. Mutta sit mä muistan näin mun äidin opetuksia, että kaikkia vanhempia ihmisiä pitää kunnioittaa riippumatta mistä hän on. Ja vaikka sanoisi sulle mitä tahansa, niin mä en ole ikinä niin kuin pystynyt sanoa ilkeästi takaisin kellekään, joka niin kuin sanoo mulle jotain. Ja sitten tämäkin tulee nyt aikuisiässä. Totta kai mä osaan valita sitä parempi kuin silloin nuorempana. Mutta aikuisiässäkään, niin en mä jaksa lähteä kenenkään väittelemään. Mulla tulee totta kai paha mieli, kun joku nimittelee mua. Mutta sitten mä ajattelen se, että mun pitäisi nyt tässä edustaa varmaan kaikkia maahanmuuttajia, tai kaikki somalit, tai kaikki muslimi, niin näytä niille, että sinä pystyt olla näin. Että se yrittää provosoida sua, niin sä et lähde tähän mukaan. Että kyllä mä ymmärrän, miten turhauttava se on. Mutta se on vaan, siis mun ystävät sanoi ihan hyvin, että Habiba, ei sun tarvitse niin kun tässä edustaa kaikkia. Mutta kun voi olla pakko, mitä mä sille voi tehdä. Että muistan busseissakin, kun mennään bussiin, niin aina mä kiittelen bussikustiin. Kiitos, kuuluu hyvin käytöstapoihin. Ja avaa toisille ihmisille oveja. Muistat aina kiittää kassassa sen jälkeen, kun oot asioinut kaupassa. Näin. No ne hyvät käytöstavat. Sä et ole vielä sanonut, miten sä kuvailet sun omaa identiteettiä? En mä varmaan vieläkään. Sä oot nuori äiti, poliitikko. Mä tiedän, mitä mä oikein oon. Mä oon vaan ihminen. Mä oon Habiba. No loppujen lopuksi me ollaan ihmisiä. Että se on niinku se viimeinen identiteetti. Niin. En mä tiedä, siis, kun on niin monta. Mä aina mietin, että missä tahansa paikassa mä oon, niin mulla on aina joku niinku profiili just silleen. Ja sit mä oon... Niin.
mulla on aina joku profiili, että mä pystyn aika hyvin muokautumaan monessa. Ja, niin, että kun on niin monta. Sentään sulla on helppo nimi, Habiba. Mun nimi on Muttati. Ketään ei lausu oikein. Mun mutsika ei lausu oikein. Mun faijaka ei lausu oikein. Vaikka ja, ne antoi sulle nimen. Joo, koska tää on niinku arabialainen nimi. Ketään ei osaa lausua sitä oikein. Miten sä lausut sun nimen? No mäkin lausun sen väärin. Sano nyt, miten sä lausut? Mä sanon Muttaki. No koska niin. Se on mun mielestä helpompaa ja se on jotenkin... Onko se Muhtaki oikeasti vai arabiaksi? Muttaki. Muttaki. Tiedät sä, Muttatiin. Muttatiin on niin plural ja sit Muttaki on singular. Eli... Hieno ja kaunis nimi. Varmasti jonkun mielestä. Siis kun mä olin lukion noissa... Tiedät sä, kun menin uusiin... Niin kun lukion eka vuosi, niin sit menin uusiin... opettajien tunnille. Ja sitten se oli hyvä. Joo, Matti, Ville, Pekka, Annika. Sitten niin yhtäkkiä on tälleen. Se on silleen, hei, mä en tiedä miten. Niin kuin tää lausus on, mä oon silleen, joo, mä oon täällä. Heti arvaa, kenestäkin. Sä saat huomiota. Tiedätkö, se juttu on tässä niin kuin periaatteessa, kun tää ehkä saattaa kuulla jollekin, että me valitetaan. Jää, kuulostaa. Paljon niin kuin me ollaan in the limelight, että me saadaan sellaista huomiota, mitä muut ehkä ei saa. Mm. Sä oot intissä, tiedätkö, vaikka sä oot kalju, niin sä oot silti tummempi, tiedätkö. Kaikki muistaa, että mun sukunimi on Khan, mikä on tosi helppo lausua. Ja siellähän lausutaan sukunimellä. Joo, sukunimellä. Niin sit että ei se ole silleen, sä saat huomiota, vaikka sä et haluis. Ja mutta se on hyvä asia, jos sä käytät sen huomioon oikealla tavalla, tai siis jos sä teet sun heikkoudesta sun vahvuus. Tiedätkö, no siis Game of Thrones on semmoinen kääpiötyyppi, ootko katsonut Game of Thrones? Toi on semmoinen, mitä mä en ole vielä kertaakaan yhtään nähnyt. No siis mä en tajuu. Hyvä muslimi. Siis ei, mun pitäis aika varsitaan, kun kaikki puhuu siitä, mä en tiedä, ehkä mä en ole nähnyt siinä on aika avaa niinku, siinä on semmoinen kääpiötyyppi, se on varmaan mun lempparityyppi, se nimi on Tyrone. Tyrone, nimi on kuullut kyllä, joo. Kun porukka puhuu. Ja sit se laukoo sellaisia viisauksia. Ja sit siinä on yksi semmonen tai siinä on monta äpärää, mutta yksi niistä äpäristä on silleen, se niinku, se kääpiö dissaa sitä äpärää koko ajan. Sit se äpärä silleen, että what's your problem, tiedätkö, että miksi sä haukut mun äpäriksi tälleen. Sit se on silleen, että kuuntele, että kaikkien isien edessä kääpiöt on äpäri. Ja sit se on silleen, että miten se sanoo? No, gist of the story on silleen, että maailma ei ole ikinä unohtaa, kuka sä oot, so wear it like an armor. Tiedätkö, own that stuff. Own tiedätkö, that, niin kuin, et käytä sitä sun vahvuutena. Kyllä. Mun mielestä on niin kuin semmoinen hyvä elämän neuvo kaikille, koska meillä jokaisella jolla on isompi korva kuin toisella. Mä tiedän, niin siis kaikista aina keksitään jotain, mistä haukkuu. Ja sit se, että niin kuin puhuttiin tuosta identiteetistä, ja just niin kuin sanoit, kaikista keksitään jotain jostain sanottava. Mm. Mähän koen vahvasti, että mä oon vähemmistö kaikissa asiassa, mikä tahansa voi olla, että mä voin olla niin kuin vähemmistö niin monessa. Että jos puhutaan vaikka muslimista puhutaan, niin siis sä oot onnekkaampi kuin minä siinä, että sä oot syntynyt, siis sillä, että sä oot muslimimies. Mm. Että sut ei ulkonäöltä pysty sanoa, että ootko muslimi vai ei, kun mä käytän huiviin, niin automaattisesti. Ja varsinkin nykyään, kun... Partaahan muotiin. Ja noin lyhyet housut, ootko huonon sunnaan, sitten muotiin. Kaikki näin on muotiin. Niin ei kukaan pysty ulkonäöltä. Että mä enemmänkin sanoisin, että oot vaan hipsteri, ei tulisi mieleen, että niin kuin, ootko muslimi vai et näin. Mm. Mutta kuitenkin, niin monessa asiassa mä oon, siis mä oon nuori, äiti, niin kuin, että monissa paikoissa, monissa asioissa mä oon niin kuin se vähemmistö, mutta mä ehkä oon sujut itseni kanssa, mä oon nähnyt niitä sit mun vahvuutena, että jos niin kuin sanoit, että en mä halua käyttää niitä sanoja, että ne olisi mun heikkous se, että mä oon vähemmistö monissakin asioissa, mutta sit mä oon vaan kääntänyt niitä niin kuin vahvuutena, että mulla on monta osaamista, että mä pystyn niin kuin sanoa mielipideitä monestakin asioista, mä voin toimia monen kentän asiantuntijana, jos näin saa sanoa. Niin se on niinku, ja se taas vaatii semmoista niinku, että pitää tulla vaan lisää ikää, niin alkaa olla vähän sujut itsensä kanssa, en mä tiedä tuleeko me ikinä olemaan kokonaan, et no nyt mä oon jo vähän aikuisempi, niin alkanut vähän hyväksyä. Ehkä jos niin kuin ottaa jatkuvasti jonkun asian, missä pyrkii kehittymään ja sitten keskittyy siihen kehitykseen. Kyllä. Enemmän kuin siihen, että miettii, että mikä on vikana, koska niin se lista on varmaan loputon kaikille. Ja sehän on aika subjektiivinen kokemus, että miten sä koet, että oot sä menestynyt tai et. Kyllä. Ja mä oon huomannut tätä ja mä oon puhunut tästä myös niin kuin toisessa podcastissa, että monesti mä puhun yhden henkilön kanssa, naishenkilön kanssa, joka on myös muslimi ja äiti ja niin edelleen. Ja sit toi ei ole niin kuin suorittanut niin kuin lukion jälkeen, vaikka niin kuin jatkanut opiskeluja. Ja sitten niin kuin tää henkilö sanoi, että joo, mä halusin tosi kovasti opiskella,
ja tehdä jotain toimistoduunia. Sillä ei ollut mitään tiettyä asiaa, mitä se halusi tehdä, koska se loisi merkitystä hänelle. Vaan hän haluaa opiskella sen takia, jotta häntä arvostettaisiin. Ja sit mä oon silleen, että hei, mä en ole ikinä kysynyt mun äidiltä, oot sä käynyt yliopiston, tai oot sä, niinku, että kuinka pitkälle sä oot opiskellut. Ja se ei ikinä käynyt mun päässä, mutta mua on kiinnostanut se, että onko mun äiti huolehtanut musta, onko se antanut mulle huomiota. Kyllä. Ja sit mä olin vaan silleen, niin kuin, että on tosi surullista, että jos toi on sun syy opiskella, tiedätkö? Että se pitäisi olla oikeasti sille joku mielenkiinto. Kyllä, kyllä. Hei, mua kiinnostaa sisustus, hei, mua kiinnostaa olla lääkäri, niin, hei, mua kiinnostaa olla poliisi. Jos sulla on joku into johonkin, niin... niin. Mitä sä sanoisit tohon? Tai... Niin, siis mä sanoisin just tota, siis kun... Mitä mä nyt sanoisin, siis tää... Ja meidän pitäisi arvostaa äitejä enemmän. Meidän pitäisi, just mä tarkoitan, koska... että siis, ja se, siis sehän niin kuin, ei ole helppo olla äiti, jos ollaan rehellisiä. Ei sulla, you don't have day niin, off. Ei ole day off, ja mä tarkoitan, ja se pelkästään se syyllisyyden tunne, mitä sä koko ajan tunnet, kun sä oot äiti. Ja sit kun sä oot vielä yksinhuoltaja äiti, ja kun mäkin käyn töissä ja on politiikassa, voi kuulostaa siltä, että mä oon koko ajan poissa, että mulla ei ole aikaa lapsilla, mutta heidän takia mä kaikki nää teen, että kyllä mä vietän myös aikaa mun lasten kanssa, mutta mä haluan toimia heille roolimallina. Mä haluan näyttää heille, että sä voit olla sekä äiti tai isä tai vanhempi ja myös olla työssä käyvä ja vaikuttaa tässä yhteiskunnassa. Ja heidän takiahan mä näitä kaikki teen, että ne sais paremman tulevaisuuden. Sitä, mitä mulle ei ollut, niin mä haluan tarjota myös heille. Mutta se ei ole helppoa, koska en edes sano, mun lapsista on niin ylpeät musta, mitä voi olla. Ja se on vaan niin huikea, että varsinkin vaalijanikin aikana, niin nehän niin luulee, että niiden äiti on maailman pomoinen ja tekee kaikkea. Sitten mun äidistä tulee presidentti, joo, ei nyt ihan tuu, että odotetaan nyt sekunti. Niin sitten nehän pitää mua niin coolina. Ja sitten on ihana, kun kuulee niiden kaverit, että teidän äiti on ihan mahtava. Ja siis onko toi teidän äiti? Mä luulen, että se on teidän sisko just silleen, joo, ne isommat aina sille ihan nolona. Mutta siis ne ihailee mua tosi kovasti ja kyllä mä huomaan sen niiden kunnioitukset ja ihailut siitä. Mutta on semmoinen kunnioitus, mitä ansaitaan. Niin. Ja kaikki kunnioitus ansaitaan. Kyllä, just tätä, että onhan se hienoa, että meillä on niitä koulutuksia ja totta kai tarvitaan niitä tutkintoja täällä, varsinkin kun Suomessa on. Minäkään henkilökohtaisesti Habibana en ole korkeasti kouluttautunut, mutta taas se, että se on hyvä, se on siis jokaisen itse oma juttu, mutta mä en koe, että multa kuitenkaan puuttuisi mitään. Että kyllä mä haluan jatkaa mun opiskelut ja kouluttautuu kyllä vielä korkeammalle, mutta se, että mulla on nyt elämäkoulutus meneillään ja mä oon siinä aika hyvä. Ja kun mulla on kuitenkin niitä lapsia ja kaikkea. Mutta siis se syyllisyyden tunne tai se, jolla on aina jotain sanottavaa, on periaatteessa vähän ulkopuolisilla ihmisillä. Ja mä uskon vahvasti, jos mä tänään keskityn kaikkeen sun vikoihin, mutta ajattelen, että sussa tää vika tai sut puuttuu näin, niin mä en ole ihan sujut itseni kanssa. Että mulla on itsellä huonot oltavat, koska mä haluan tehdä toiselle pahaa. Tai sulla on liikaa aikaa. Just näin, liikaa aikaa. Niin se, että keskitytään vaan hyviin asioihin, hei. Niin, ja siis sä toit ton itse esille. Mä olin silleen, että haluuks mä, tiedätkö, tuoda sen. Tai mä tiedän, että sä et ole korkeasti kouluttautunut. Mutta mä oon nähnyt henkilöitä, jotka on tosi korkeasti kouluttautuneet. Ja ne ei osais puhuu kunnolla ihmisten edessä. Ja mä en mitenkään dissaa tässä, että okei, korkeat kouluttautuneet on tällaisia, tai ne muut ihmiset on tollaisia. Mun mielestä se, että mitä sä teet, tuotat sä oikeasti lisäarvoa ihmisille. Kyllä. Tiedätkö? Tuleeks, kun sä tuut johonkin huoneeseen, tuleeko semmoinen fiilis, että on parempi olla? Ja kun sä lähdet huoneesta pois, kaipaaks ihmiset sua? Ja se tekee susta relevantin ihmisen. Right? Ja just mitä sä sanoit, että sulla on sellaisia kokemuksia, niin kuin, mitä mä en ole huomannut niin kuin muissa ihmisissä olevan, ja sä oot pitänyt tosi isoja tapahtumia tällaisia. En mä usko, että ketään edes pystyisi niin kuin miettiä silleen, että okei, onko toi korkeasti koulutus. Kaikki on silleen, totta kai toi on käynyt koulut ja niin edelleen. Mutta siis sekin, että siis ihmiset tekee kaikki eri tavalla. Että totta kai, mä oon aina tykännyt koulusta. Mä oon aina ollut hyvä koulussa. Ja mä jos, mä oon tykännyt ja mä oon ollut hyväkin. Mutta siis se, että mä teen vähän asiat niin kuin eri järjestyksiä, koska mulla tuli lapset tosi nuorena. Että musta tuli tosi nuorena äiti. Niin se, että totta kai... Niin kuin, et sä itse valitse, mitkä kortit sä saat tähän maailmaan, tähän elämään. Et sul jaetaan ne pelikortit, sä käytät ne, mitkä sulla on. Niin mä sain tämmöiset kortit. Mä teen asiat vähän eri järjestys. Totta kai mä haluan kouluttautua. Ja pikkuhiljaa mä siihen suuntaan on menossa. Että mun ikäiset kaverit on jo, niillä on kaikkien maailman jo tutkintoja korkeasti kouluttautunut. Mutta ehkä niillä ei ole niitä lapsia ja perheitä. Et kaikki tulee vähän eri vaiheessa, että nyt ne alkaa perustaa perhe, kun mä oon taas tehnyt mun perhe jo kauan sitten, ja nyt lähden siihen koulumaailmaan. Että et se on niin kuin,
eri järjestyksiä. Että se, mikä mua ärsyttää ihmisiä, että ei lähdetä niin kuin tuomitsemaan ketään. Mm. Ei, koulutus on tärkeä. Koulutus avaa monia ovia, se on vaan fakta. Mm. Ja... Mutta tiedätkö, mä veikkaan, että vaikka sulla olisi korkeasti koulutettu, mutta se kaikki, mitä sä oot kokenut elämästä. Siis sun se asenne, kokemus on tämä, just. Sun asenne, sun drive, tiedätkö, sun kunnianhimo, tiedätkö, ja sitten niin kuin oikein semmoinen... Tiedätkö, sä haluat tehdä hyvää. Kyllä. Nämä on sellaisia asioita, mitä ei opeteta koulussa. Mm. Tiedätkö, silloin kun sä oot masentunut, ei koulussa opeteta, mitä sun pitää tehdä, kun sä oot masentunut. Mm, mm. Koulussa ei opeteta monia asioita, mitä pitäisi opettaa. Yksi niin kuin rahan käyttö on semmoinen asia, mitä pitäisi opettaa niin kuin senkin paremmin. Senkin sä opit kantapään kautta. Joo, mutta on surullista. Mun mielestä, on, jos saisi jotenkin tehtyä koulusysteemin silleen, mä en tiedä, mikä tämä ratkaisu on, koska mä en ole politiikka opiskelija. Niin, mutta koulusta pitäisi tehdä vähän kiinnostavaa. Ja sitten pitäisi olla... Niinku, opettaa ja valmistaa sut siihen maailmaan. Pitäisi olla help, self-help-kursseja. Oikeasti. Tai siis, niinku, että en mä tiedä, mikä on auttanut sua niinku masennuksesta tai tuollaisista heikoista tilanteista päästä yli? Mikä on antanut sulle voimaa siihen? No siis, niin kuin mä sanoin, musta tuli äiti tosi nuorena, niin kyllä mun lapset on antanut mulle paljon voimia siitä. Se on semmoinen se asia, on, minkä mä oon siis, kuullut joo, kanssa, siis on, lapset en mä antaa toisen näkökulman elämään. Ja se, että kun en mä pysty luovuttaa, jos mä luovun, siis mulla on ihmisiä, jotka on riippuvaisia musta, ne odottaa mua. Ei, siis sille, että jos mä tänään niin kuin vaan give up ja luovutan, niin mä en pysty, mä en, kun monta kertaa on tehnyt mieli, mutta sitten mulla on nämä pienet, jotka odottaa mua, jotka on riippuvaisia musta, niin, jotka luottaa muuhun, niin en mä halua tuottaa niille kuitenkaan pettymystä ja mä oon vastuus heistä. Niin tää on se, että no, mä oon saanut niiltä voimia. Ja sitten ehkä toinen juttu on se, että mä katson aika paljon, mä lasken niin kuin my blessings, mitä kaikkea hyvää mulla on. Että mä en keskity enemmänkään siihen niin kuin negatiiviseen, ei, miltä multa puuttuu. Että mä ajattelen, että mulla on sentään 7 tervettä lasta. Mulla on katto pään päällä, mulla on työpaikka, mä oon itse terve. Mulla on perhe tämmöinen. Sulla on iso faneja kanssa, jotka on niinku äänestänyt. Näin mä nyt niin äänestäjistä. Siis ylipäätään siis. Se, että yksi ihminen edes äänestää. Tiedätkö, mä mietin joskus myös mun YouTube-kanavaa silleen, että se alkoi silleen, että mulla oli 0. Ja nyt mulla on about 140. Mut, ja sitten joskus tuntuu silleen, että okei, näitä ei tule tarpeeksi nopeasti ja niin edelleen. Siis, mutta sitten mä mietin tälleen, että mitä jos tuossa olisi 140? Kyllä, se on just näin. Ne. Se on jo. Et siis sama juttu tuossa eduskuntavaaleissakin, että ensikertalaisena olin ehdolla ja sain sen melkein 1000 ääntä. Ja mitä se nyt oli, 800-900, kun mä sain tarkkaan lukuun. Mutta kyllä se tuntuu silleen, että voidaan ajatella, että en saanut paljon ääntä, että en päässyt eduskuntaa. Mm. Mutta just niin kuin sanoit, jos se kaikki 1000 ihmistä tulisi mun eteen, niin wow, että mähän voisin vetää kunnon konserttiin, että mulla on faneja paikalla. Yeah. Niin se on huikea määrä. Ja mä oon niin kiitollinen kaikille, jotka niin kuin edes uskoo ja luottaa muhun ja on äänestänyt muhun. Niin äänestänyt mua, niin se on jo huikea juttu. Mutta siis, ja taas ihmisten persoonat ei vaan voi mitenkään muuttaa. Mä oon vaan syntynyt tämmöiseksi, en mä tiedä, että mistä mä niin kuin... Ja sit mä mietin, että jos mä luovutan, mitä tässä on pointti? Sitten kaikkia muutkin luovuttaa. Että kyllä tässä pitää nyt vaan jaksaa eteenpäin. No, luovuttajia varmasti löytyy ja se on surullista, että niin kuin jotkut ihmiset, ja joilla ihmisillä on vaan tosi vaikea tilanne, että en mä silleen mitenkään tuomitse kaikille sitä. Kaikille ei ole samanlaista, se on totta. Me ollaan niin miten sä, niin kuin, kun sä et kuitenkaan päässyt eduskuntaan, miten sä nytten tossa, että se oli varmasti kova paikka silleen ihan sama, että vaikka kuinka tosissaan tai epätosissaan hakee siihen, niin sehän on siis tietynlainen... Niin kuin... Tosissaanhan mä sinne lähdinkin, että kun mä oon semmoinen ihminen, jos mä lähden johonkin mukaan, niin mä lähden ihan 100-prosenttisesti niin kuin I'm full in. Ja mähän olin, ja se oli tosi raskas niin kuin matka. Mm. Että se koko niin kuin vuodenhan mä sen kampanjan vedin. Mm. Ja loppukirit niin kuin enemmänkin silloin kentällä. Lähdetään viimeiset 5 kuukautta, joku puoli vuotta. Ja viimeiset parit kuukaudet on kaikista hektisimmät ajat. Ja sitten kun mä asun kuitenkin Espoossa, niin kun ollaan se koko Uudenmaan alue, niin siinä on mitä 11-12 kuntaa, niin että sun pitää lähteä pyöriin niissä kaikissa. Ja että oha, olihan se ensikertalaisena varsin, kun en tiedä mitä mua odottaa. Niin, oli se haastavaa. Ja... Miten sä mietit, että mitä sä tekisit toisin tällä kertaa? No, tämä oli tosi niin kuin opettavaista. Et nyt mä varmasti. Tiedän, joo, nyt mä tiedän mitä kaikkea, että miten sitä pitää suunnitella, millainen kampanjatiimi ja mitä kaikkea. Niin... Sä voit pistää sen ylipäätään sun CV:seen, että sä oot tehnyt tollaisen kampanjan, niin, koska ei, se on niin kuin iso tapahtuma. Ja siis mulla oli oikeasti huikea kampanja.
kampanjavetäjäpäällikkö oli, niin siis Iiris Mikkelä, ihan huikea, erittäin rakas ystäväni, joka oli siis monta kertaa tuli hänen olkapäihin itkettyä ja kun väsyttää ja ei jaksa, niin hän oli ne mun voimat, jotka jaksoi mut, vei niin kuin mut eteenpäin, että Iirikselle oikeasti tosi paljon kiitokset siitä, että on vain niin hyviä ihmisiä ympärillä ja sitten mä nautin siitä kampanjasta, se oli hauska, oli kiva, oli erittäin vakavia päiviä totta kai ja siinä tuli, siis tunteet oli kuin semmoinen vuoristorata, mutta sitten sä tarvitset niitä oikeita ihmisiä sun ympärillä, että silloin kun väsyttää ei enää jaksa, jotka uskoo. Miten sä koit sen, että perussuomalaiset on, niin kuin, onko se nykyään sininen puolue tai? Ei ihan perussuomalaiset, toiseksi. Mä seuraan niin kuin tarpeeksi kovaa politiikkaa, mutta mitä se herätti sussa, tai tiedätkö, mun motivaattori äänestä oli se, että mä näin, että persut, kyllä, niiden videot ja niin edelleen, mä olin silleen, että tällaista meininkiä täällä on, että mun on pakko äänestää, koska muuten mulla tulee iso morkki siitä, että hei, mä en ole äänestänyt, ja sit tuolla on sellaista jengiä, jotka tyyliin vihaa mua, vaan sen, sellaisista asioista, mille mä en ole voinut mitään, mä en ole voinut mun ihon värille mitään. Sä et voinut sille, että sä tuut tänne maahan. Mä oon syntynyt Suomessa, niin mä voin sillekään mitään. Että sä synnyt täällä, niin. Niin mitä se herätti sussa, kun sä näit ton vaalivoiton heillä? Shout out perussuomalaisille. niin, kyllähän se herätti tuntit. Se oli aika, siis itse kun on SDP, niin kyllä se oli meille vaalivoitto. Että totta kai, että se oli ihan huikeeta, että niin kuin, kuitenkin niin kuin vasemmalla puolella oleva puolue voitti, että mä olisin murskaantunut, jos persut olisi ollut ensimmäinen suurin puolue. Toiseksi suurin, surullista sekin, kun katsoin niiden koko ajattelutapa ja se tapa, miten ne puhuu ja mitä ne edustaa, on kaukana mun arvomaailmaa. Ja se on yksi syy, miksi mä oon lähtenyt politiikkaan mukaan, koska mä en siedä tuommoista niin kuin vihan ja pelon lietsomista, hirveän vastakkain asettelu. Se, että sä dissaat jotain ihmistä vaan sen takia, että hän on syntynyt niin kuin eri ihoväri. Ollaanko me saatu itse valita? Mistä maassa me ollaan synnytty, me voidaan vaikuttaa vaan meidän omiin käytöksiin, ei mihinkään muuhun. Niin se niin kuin hämmästyttää mua aina, että niin kuin, ja sitten vahvasti se, että niin kuin piiloudutaan niin kuin sananvapauden taakse. Se ei ole mitään sananvapausta, jos sä niin kuin oikeasti niin kuin lietsot sitä väkivaltaa ja pelkoa ja kaikkea. Ja sitten tietyille ihmisille ei ole ihmisoikeus. Kuka sä oot sanomaan, että kellä ei ole ihmisoikeus? Mulla on kaikki ihmisiä. Ihan sama mulle, minkä näköinen, värinen ja kokoinen sä oot. Mutta se, että et sä voit tommosia niinku puhua, niin kyllä se oli se, mikä motivoi mut jaksamaan vielä eteenpäin. Ja mikä motivoi mut olemaan politiikassa mukana. Koska en mä halua antaa tilaa tommosille niinku arvomaailmoille. Koit sä, että politiikka on se oikea kehä, missä pitää taistella niinku eriarvoisuutta, rasismia ja tai ylipäätänsä vaikuttaa siihen, että me voitaisiin tehdä tässä yhteisöstä sellaisen, missä olisi jokaiselle tilaa. Ja siis politiikka on yksi paikka, että en mä sanoisi, että se olisi yksi, että me pystytään monella kentälläkin vaikuttaa, että järjestöillä on tärkeä rooli, politiikoilla on tärkeä rooli, meillä on monilla on, että kaikkia tarvitaan tätä työtä, ei voi yksin kukaan tehdä, yksikään taho ei pysty tehdä, mutta siis mitä poliitikot on ja niin kuin eri ministeriön tasolla olevat ihmiset ja eri viranomaiset, niin, tai siis poliitikot anteeksi, niin se on se, että he kuitenkin määrittelevät niitä lakeja, että ne lait, mitä lukee Suomen laissa, niin siinä pitää olla just se yhdenvertaisuus ja tasa-arvo ja nolla toleranssi kaikille rasismille ja tämmöisille syrjimisille ja kaikille näille. Niin se on, kyllä se on, heillä on iso rooli ja iso vastuu, kun kuitenkin kansalaiset on äänestänyt. Ja siis nehän on edustamassa meitä, että kyllä perussuomalaisetkin edustaa mua, koska ne on ne Suomen kansalaiset, Suomen päättäjät ja mä oon sen kansalainen. Niin se, että jos sä oot siellä edustamassa mua, niin et sä voi puhua sillä tavalla, kun sä edustat kuitenkin kansalaisia. Mulla on ihan sama, kuka henkilökohtaisesti on sua äänestänyt, mutta teillä on jonkunlainen vastuu siellä. Toimikaa niiden niin kuin meidän äänien tai luottamuksen mukaan. Et kyllä niillä on iso rooli. Mä oon miettinyt sananvapautta ja siinä on vaan se, että mun mielestä sananvapauden ongelma on siinä, että mun mielestä se on hienoa, että on sananvapaus. Kyllä. Ja sitä ei pitäisi ottaa mitenkään pois, vaikka ihmiset haukkuu meitä. Kyllä. Koska siinä vaiheessa, kun me aletaan sensuroimaan, että mitä saa sanoa ja mitä ei, niin ongelma on siinä, että kuka päättää, mitä saa sanoa. Ja sitten niin kuin,
ei pääsisi kritisoimaan esimerkiksi valtioa tai ihmisiä, jotka on niin kuin korkeassa asemassa ja käyttää ehkä asemaa väärin ja niin edelleen. Ja sananvapauden yksi hieno juttu esimerkiksi Suomessa on se, että meillä saa tehdä mielenosoituksia. Me saadaan kritisoida meidän valtio. Voidaan puhua ministeristä ihan sille, että ei olla tyytyväisiä näin. Se on hieno, mutta niin jatka vaan. Ei mulla mitään, niin kuin mä vaan niin kuin halusin totea sitä, että tossa on aina silleen kuin kuitenkin vasemmistosta, jos puhutaan, niin aina sanotaan, että sananvapaus ei, tai silleen niin kuin kritisoidaan sitä sananvapautta, mutta enemmänkin se on ehkä sitä, että kritisoidaan, että mitä siinä mitä niin kuin sanotaan. Joo, siis sananvapaus on hieno, enkä itse ikinä ottaisi sitä pois, enkä vaatiskaan sitä pois, mutta hei, jonkunlaiset niin kuin, aivot käteen, että ei se ole sananvapaus, jos sä niin kuin dissaat toisia ihmisiä tai ihmisryhmää, niin se on tosi väärin. Tietää, niin kuin mä oon käynyt aika monta kertaa tätä niin kuin keskustelua läpi niin kuin dissaamisessa ja kiusaamisessa ja tällaisista asioista. Et yleensä niin kuin kiusataan tai kritisoidaan ihmisten ihonväriä, mille ei voi mitään. Ja mihin on syntynyt. Se on just mun mielestä silleen, niin kuin, että miksi et mieluummin sano silleen, että hei, sä et ole opiskellut tarpeeksi hyvin. Niin. Tai sä et ole tehnyt jotain tarpeeksi hyvin. Mitä voi mitata oikeasti ja mihin voi vaikuttaa siihen. Niin. Sä et ole käynyt suihkussa tarpeeksi hyvin. Tai niin edelleen. Et aina se on jotain sellaista, että mille ei voi mitään. Sun nenä on tollainen, sun korva on tällainen, sun leuka on tollainen. Että sulla ei kasva kunnolla partaa tai jotain. Niin siis tuo on vaan sääli. Se on tosi sääli, koska en mä voi vaikuttaa siihen, että mä oon ensinnäkin syntynyt naisena. Mä oon syntynyt silleen, että mä oon tämmönen ruskeavärinen. En mä pysty, ehkä jotkut voisivat sanoa, että mä voisin vaikuttaa siihen tähän uskontoonkin. Mä oon syntynyt muslimina ja mä oon erittäin ylpeä siitä, enkä päivääkään vaihtaisi sitä, että se on mun uskonto, se on mun identiteetti, että en mä sen ottaisi pois. Sitten tulee, nyt päästään mun lempiaiheeseen tähän huivikeskusteluukin, sitten tulee joku huivikeskustelu, että eikö sä ole niin kiitollinen tälle Suomelle maalle, joka on antanut sulle kaikkeen, niin miksi sä käytät huivia, että osoittaisit sun integroitumisen sillä tavalla, että mä en käytä huivia. Siis ensinnäkin, kelle se on vaaraksi tää mun huivi? Enemmänkin mulla on kuuma tässä, että mun pitäisi olla sillä, mä en jaksaa huivia ja aina pitää miettiä tyyliä ja miten pukeutuu ja näin. Että jos se jotain pitäisi häiritä, niin se pitäisi häiritseä mua. Se ei häiritse mua, se on mun identiteetti, I feel very comfortable, kun mulla on huivi, niin se, että miten sua häiritsee? Koska ei mua häiritse, jos sä käytät jotain sortsi, tai jos sulla on joku lyhyt teepaita. Ei se mua häiritse. Niin miten se on vaaraksi? Niin sen mä en vaan ymmärrä tätä koko huivikeskustelu. Ja ehkä en ymmärrä sen takia, kun on varmaan muslimi, koska monet kokee sitä islamin uhkana. Niin se on niin ärsyttävää. Mutta mitä mä vielä poliitikkoille sanoisin on se, että kun paljon piilotetaan sananvapauden taakse ja ajatellaan, että kun meillä on Suomessakin mitä 9 puoluetta kun on, niin että kaikki saa ilmaista mielipidettä ja kaikilla annetaan tilaa puhua. Se on hyvä, että annetaan tilaa puhua, mutta kyllä meidän pitäisi niinku oikeasti katsoa, millä tavalla puhutaan. Ja jonkunlainen niinku se järki, pitää jonkunlainen järki olla. Ja meillä kaikilla on kuitenkin vastuu siitä, että me niinku pidetään heikompien ihmisten puolta. Ja sitten hiljaisuus. Jos sä oot hiljaa, kun toinen lietsoo siellä pelkoa ja vihaa ja kaikkea, niin mä oon sitä mieltä, että sä oot samanlainen hänen kanssa, sä oot samaa mieltä. Että hän on vaan rohkeampi, kun se uskaltaa sanoa ääneen. Mutta kun sä oot hiljaa siinä vierestä nyökkäilet, niin hiljaisuus on myöntämisen merkki. Että ihan sama mulle, missä puolueessa oot. Mutta jos sä oot hiljaa, niin se on myöntämisen merkki. Niin ja sitten musta tuntuu, että aika moni ei vaan halua niinku semmoiseen turhaa draamaa. Se on niin paljon helpompaa olla vaan sanomat mitään. Tai siis niinku, että siinä on myös, siis mä asun Kontulassa ja välillä tiedätkö, naapurit niinku huutaa ja tiedätkö, niinku, että siellä on ehkä joku tappelu meneillään tai jotain. Ja siis ne on niinku päihtyneitä niinku humalassa ja näin. Niin sit mä oon silleen, niin että okei, jatkuuko tää, soitaks mä kytät vai jätäks mä, tiedätkö, että mä oon aina silleen kahden vaiheella. Tiedätkö, että soitaks mä nyt vai en, tiedätkö, ja sit kuitenkin voi olla, että se on vaan niin kuin argumenttia tälleen. Joo. Ei, mä ymmärrän sua tosi hyvin, että musta on ihan eri juttu. Niin. Se on niin eri, koska kuitenkin poliitikolla on vastuu. Niin. Ja sitten mä mietin, just puhuttiin nuorista ja osallistamisesta ja kaikesta, ja miten koulusta tai politiikastakin voisi tehdä kiinnostavampi. Niin tää on just näitä roolimalleja. Että jos sä oot semmoinen tyyppi, joka on siellä vain hiljaa, kun toinen liatso on siinä sitä vihaa ja kaikkea ja hirveän aggressiivinen ja puhuu tietystä ihmisryhmistä tosi rumalla kielenkäytöllä, niin että puhuu tosi rumasti. Niin mitä esimerkkiä me näytetään lapsille? Tämä on sallittu, että kun toinen vaan puhuu, niin sä kuuntelet siinä, että hiljaa etkä reagoi, niin mielestäni me ollaan erittäin huonoja esimerkkejä. Ja mehän joka päivä sanotaan lapsille, että pidetään kiusattujen puolta. Niin se on ihan sama.
Aikuiset vaan kiusaa tuolla muita ihmisiä. Niin eihän me oikeasti erota hirveästi lapsista. Ei todellakaan. Se on kiusaamista. Sitten joka päivä puhutaan Suomesta, että miten kovasti lisääntyy koulukiusaamista. No, meillä on tässä yhteiskunnassa monenlaisia kiusaamisia. Ja ne on kaikki mun mielestä ihan samanlaisia. Yhtä, niin kuin, yhtä kauheita. Ja niihin pitää puuttua. Ja mä oon niin kuin yllättynyt. Ja mä oon, niin kuin, mulla on ollut tosi paljon kavereita ja tullut myös tähän podcastiinkin niin viime jakso, minkä mä julkaisen, niin siinä oli silleen koulukiusaamisesta. Ja sit mä oon yllättynyt, että miten, niin kuin, mä ymmärrän, että opettajalla on tosi paljon niin kuin stressiä, että pitää päästä tiettyyn tavoitteisiin ja niin edelleen. Mut sit jotenkin, en mä tiedä, tai siis, ja kun monesti vaikka sulla olisi sellainen opettaja, joka pystyisi niin kuin yrittämään niin kuin parantaa sitä luokkahenkeä tai tuollaista kiusaamista pois, mutta se ei edes välttämättä ole aina tarpeeksi. Ei ole tarpeeksi. Siis, joo, nykyään Suomessa meillä on suuria luokkia. Miten sä luulet, että niin, miten voisi vähentää? Tai mä oon saanut tällaisen vastauksen yhdestä mun podcasta haastateltavasta, että sun pitää, niinku, no se oli poika tai mies, se, sille, että, se sanoi, että sille toimi silleen, että se veti sen kiusaajan turpaa. Se oli silleen, että ja mä en mitenkään halua promottaa väkivaltaa, varsinkaan kun sä oot töissä ekstriimi väkivalta ennaltaehkäisy. Yes, ja me voidaan puhua siitä kohta. Niin tota, mut se on enemmänkin sitä, että sä nouset ja sä sanot enough is enough. Ja sit sä näytät sen kaikilla eleillä. Ja sit on kyllä prosentti ihmisiä, jotka vaan, niiden pitää saada vaan turpaa, että ne ymmärtää sen. Mm. Ymmärrät sen mun pointin? Ymmärrän sen mikään pointin, muu ei mene jakeluun. Sen takia koronikoulussa on, tiedätkö, vöitä. Mä sanon tänään, että minä en suosittele väkivaltaa. Ei tietenkään, mutta siis ymmärrät sen mun pointin tosi hyvin. Joillekin se on toiminut se, että koska se on niinku saanut sen lopun. Mutta sitä pystyy siis... Tämä on tosi kauhea, että... Tämä on semmoinen dilemma. Joo, se on tosi dilemma, enkä tiedä, mikä tässä helppo ratkaisu on, mutta siis se, että mua ei esimerkiksi koskaan kiusattu, koska mä oon ollut itse niin vahva persona, että mä enemmänkin olin kiusattujen puolella. Että jos mä näen, että joku on oikeasti vähänkin erilainen tai vähän yksin, niin mä oon aina mennyt sen luokse. Joo. Et mulla on ollut samanlainen. Niin, mä oon vaan aina ollut semmoinen. Ja sit varmaan... Mä aina hengäsin oudompien kanssa, jotenkin ketään ei halua hengää sitten. Old ja old. Kaikki omituisimmat ja vanhempien kanssa. Mutta siis eikö se, että ehkä mullekin johtuu siitä, että mulla oli niin monta sisaruksia. Sitten mä oon numero 9, että mulla on 8 vuotta vanhempi, niin I feel so comfortable. Ja mä olin silleen, että kukaan ei pystyisi ikinä tehdä mulle mitään, että aina joku sisko tai veli jostain hyppää. Jostain ja toi on ehkä semmoinen asia, niin kuin, varsinkin mitä mä oon huomannut ulkomaalaisten keskuudessa enemmän verrattuna, niin kuin, on varmasti suomalaisia myös, mutta meillä on sellainen, että jos mä tiedän, että joku kiusaa, mä muistan yksi poika, tiedätkö, niin kuin, kiusas tai sanoi jotain ihan pientä, tiedätkö, niin kuin, se oli semmoista kiusaamisen alkuun tai tällainen, tiedätkö, niin sitten tota, sit mä näin sen pojan, tiedätkö, se oli joku yläasteikäinen, sitten mä menin siihen, että mä olin silleen, että kuuntelin, sä et kato mun siskoa enää tai mun paskon sun, tiedätkö, ja en mä olisi tehnyt sillä oikeasti mitään, mutta se, että mä sanoin silleen sit sen jälkeen niin hullu respekti. Tietää, että heitä niin silloin joku, joka pitää se minkä mua säälittää kaikista eniten? Mm. Terroristiläppää heitetään aina naisille enemmän. Mä oon silleen, että mä näytän enemmän terroristilta kuin, tiedätkö, niin kuin naispuolinen muslimihenkilö. Ja sit jos mulle heitetään, mä nauran vaan silleen, mä oon silleen, whatever, tiedätkö. Ja riippuu, ketä sen sanoo, miten se sanoo sen ja mikä sen aikomus on siinä sanomisessa. Mut sit mä oon silleen, niin kuin, että miksi, niin kuin, out of all the people, tiedätkö, kaikista eniten heittiä saa niin kuin musliminaiset. Yeah. No, niin kuin, mä ajattelen, että noin heikompi. Ne luulee, että mä, musliminaiset, they rule the house, tämä on just sitä, kun sanotaan, niin kun puhutaan musliminaisista, esimerkiksi se, että ihan kun niin musliminaisia alistetaisia, että mies on perheenpää ja kaikkea nämä, siis we let them think. Me ollaan perheen tossu enemmänkin. Just, we let them think. Mutta siis perheetkin on erilaiset, totta kai on jotkut perheissä, mutta siis, mä ainakin koin vahvasti. Että toiset haluaa olla kotiäitä, toiset haluaa olla koti-isi. Siis mä muistan pienempänä, että... Mä haluaisin olla koti-isä. Just näin, että kun kysytty nuorempana oikeasti, että mitä sä haluat, susta tulee isoja, niin kyllä monet mun kaverit ja sisaruksetkin oli sille, että mä haluan, musta tulee äiti. Koska äiti oli meillä se ihailtavin asia, koska me nähtiin meidän omia vanhempia ja ne oli meille ne roolimallit. Niin me ajateltiin, että kotiäiti on kaikista hienoja. Kotiäiti on koordinaattori. Koordinaattori ja terminaattori. Sen takia mä toimin niin projektikoordinaattorina, kun mulla on nämä kokemukset. Hei, mennään sun työpaikkaan nytten. Toikin on tosi kiinnostava ja tosta voisi tehdä erikseen podcasti. Ekstremismin ja radikaalisen väkivallan ennaltaehkäisy. Pistättekö te kondomi siinä
väkivaltaa. I wish it was not helpful. Eiks niin? No, mitä se on? Kerro vähän niille ihmisille. Mä oon ollut vähän tossa skenessä messissä. Mä lähdin pois. Ja. Tiedätkö, miksi mä lähdin pois ylipäätänsä tällaisista kaikista skeneistä? Mä oon silleen, mä en jaksa ottaa vastuun, tiedätkö? Niin kuin, että aina jos saa räjähtää, sitten mun pitää niin kuin puhua silleen, että joo, hei, se ei ollut mun serkku. Tai no, se ei ollut mitään. Niin. Ei se niin. Ei se ole niinkään. Eikä tarvitse ikinä pyytää kenenkään puolesta anteeksi. Ei tietenkään tarvi, mutta sitten niin kuin... Mä aloitin tekemään tätä, koska mä pystyn vaikuttamaan just siihen, miten mä haluan kertoa just musta. Periaatteessa sulla ei minkäänlaista vastuu, sä voit puhua ihan mitä tahansa. Mulla on vastuus itsestäni. Niin. Tiedätkö? Mulla on vastuus itsestäni. Mutta kenenkään kenestä muuta, okei. Okay. Joo. Mutta siis joo, mitä mä teen työksi, siis siellä kirkon ulkomaanavulla ollaan töissä. Meillä on tämmöinen ryhmä tai verkosto, jota kutsutaan uskonnollisten perinteisten rauhanverkosto. Perinteisten uskonnollisten rauhan, kato mä aina itsekin sekoittin. Niin. Anyways, too long, niin siinä verkostossa on töissä. Niin meillä on teemana vahvasti on siinä niin, uskonnollisten yhteisöjen niin kuin rooli. Ja. Tai toimijoiden, uskonnollisten toimijoiden. Ja sitten kirkon ulkomaanavulla on niin kuin kolme teemaa, missä ne tekee töitä. On oikeus rauhaan, oikeus toimeentulon, oikeus koulutukseen. Niin tämä rauha on meidän konsepti. Mm. Ja mitä tähän Reach Out-projektiin tulee, on se, että mitä me tehdään tämä väkivaltaisen radikaalisoitumisen ennaltaehkäisevää työtä. Ja, eli konkreettisesti mitä se tarkoittaa on se, että puhutaan tästä teemasta, mistä on kyse, kun puhutaan väkivaltaisesta radikaalisoitumisesta. Halutaan rakentaa sitä yhteistyötä viranomaisten yhteisöjen ja uskonnollisten yhteisöjen välillä, rakentaa sitä luottamusta. Mm. Että silloin kun meillä on, että rakentaa sitä sille, että silloin kun asiat on hyvin, niin että kun on yhteistyö silloin kun asiat on hyvin, niin joku päivä, jos jotain ikävää sattuu, tai joku nuori vaikka on näitä radikaalia ajatuksia, väkivaltaisia radikaalisia ajatuksia, niin olisi jo se luottamusta, että voidaan niin kuin oikeasti tukea tätä nuorta yhdessä. Ja tämä on semmoinen työ, mitä kukaan ei pysty tehdä yksin, että kun puhutaan väkivaltaisen radikaalisoitumiseen, ennaltaehkäisevä. Siinä tarvitaan monia toimijoita ja tarvitaan järjestöjä, tarvitaan uskonnollisia yhteisöjä, viranomaisia, kaikkia meitä tarvitaan. Mm. Perheet on erittäin todellakin tärkeässä roolissa, että osallistaan perheitä. Mutta niin, mitä 3 vuotta toiminut tässä työssä, niin mitä kaikkea ollaan tehty, on ollut se, että Suomessa, kun meillä alkoi lähtiöitä olla 2011-2012, mikä oli alkuvaiheella, niin se oli uusi ilmiö, että monet sinne ISIS-alueeseen. Paljon Suomesta on lähtenyt? No Supon mukaan niin about se 80, joku 80-100. Mutta se on aika iso siihen väkilukuun. Suomen väkiluku, joo. Eli kun Suomi on pieni maa kuitenkin, niin tähän Suomen väkilukuun on se aika iso, että on lapsia ja perheitä ja naisia ja kaikkia tämmöisiä lähtenyt. Onko niitä muuta palannut 80. takaisin? On palaajiakin jo. Okay. On, ja nythän tätä palaajakeskustelua käydään siis Suomessa. Multa kysyttiin, yksi niin kuin islamin tutkija, suomalainen henkilö, niin se kysyi multa, että hei, haluatko sä antaa haastattelun, mitä mieltä saat näistä palanneista, että oliko se Hesari tai joku tällainen. Mä olin silleen, how about not? Niin kuin, että look man, että siinä on just se, että kumpaa yhteisöä sä niin kuin miellytät, suomalaista yhteiskuntaa vai ulkomaalaista niin kuin, tai muslimiyhteiskuntaa. Mun pointti on silleen, mä haluan olla niin kuin mahdollisimman oikeudenmukainen. Mm. Tiedätkö, ihan sama, että meneekö se mun omaa yhteisöä vastaan tai meneekö suomalaista yhteiskuntaa vastaan. Mutta siis pitää olla aina oikeudenmukainen. Ja sitten mä sanoin, että oikeasti mulla ei ole niin kuin mitään mielipidettä asiaan. Tai silleen, niin kuin, että se on surullista, että ihminen on joutunut lähteä sinne. Tiedätkö? Mutta se fakta on, että... Tai että on se ollut siinä mielentilassa, niin, että haluaa mennä sinne. Niin, että siis kun kaikilla on erilaiset tarinat ja taustat, miksi ovat lähteneitä. Että totta kai me nähdään sillä tavalla, että ne on niin kuin lähtenyt tekemään väkivaltaa ja jotain rikosta ja näin. Mutta siis se fakta on se, että jos olet Suomen kansalainen, että kun olet se maan kansalainen, niin saat aina palata takaisin maahan. Että millä tavalla sä palat ja millaiset oikeudenkäynnit sä käyt, niin sehän on meidän ihmisten käsissä. Mutta sitten esimerkiksi, sori, tuohon tuli vaan mieleen, koska monet ihmiset käyvät esimerkiksi Israelin armeijassa. Niin tuleeko siitä samanlaiset niin kuin oikeudenkäynnit tai tällaiset, tai kysellääkö siitä asiasta? No, mä en tiedä, se ei ole taas mun osaamista, kun mä olen keskittynyt tähän aiheeseen. Koska eikö sekin ole periaatteessa, jos sä menet niin kuin palkkasotilaaksi tai sotilaaksi toiseen maahan, murhaat siviilin vaikka esimerkiksi? Mä sanoin, että... Totta kai varmaan joka maassakin on varmasti oikeudellinen, niin kuin mikä nämä on... Niin kuin... Sota-oikeuskäynti, just tämmöisiä, että varmaan erilaisia, en ole itse oikeasti perehtynyt noihin, mutta tämä on just tätä dilemmaa, mitä tuossa paljon niin kysytään, ja ihmiset nyt vaalienkin alla multa kysyttiin, mitä mieltä sä oot, että pitäisikö niitä palaajia ottaa Suomeen ja kaikkeen näin, niin kuin silleen, että suomalaisessa sanotaan, että jokainen kansalainen saa palata omaan kotimaahan, niin who I am to say anything, niin mutta sitten meidän pitää miettiä, että on näitä lapsia, viattomia lapsia, jotka on viety sinne tai syntyneitä siellä, niin
kai niillä on jonkunlainen oikeus kuitenkin. Mutta siis joo, tehdään tämmöisiä konkreettisesti, niin kuin itsekin olet ollut mukana nuorten, erilaisiin muslimin nuorten ja muiden uskonnollisten nuorten kanssa yhteistyötä, että me halutaan, että nuorten ääni kuuluu, että mitä mieltä he ovat tästä aiheesta, miten he kokevat sitä, esimerkiksi meillä on ollut mediadialogia, että mitä toimittajat kirjoittaa terrorismista tai islamista, sitten kun puhutaan jihadista, niin mitä se tarkoittaa, kun on näitä termejä, niin kuin tiedät, että jihad on meille muslimille erittäin pyhä asia, ja sitten se tapa, mitä siitä uutisoidaan, niin kaikkea tämmöisiä naisten ja viranomaisten luottamuksen rakentamista, kokkauskursseja pidetty äidille ja pyydetty aina paikalle eri viranomaisia, että voidaan yhdessä tekemisen kautta tutustua toisiimme. Ja niin, kaikenlaisia tämmöisiä tehdään. No, 7 lapsen yksinhuoltaja äiti. Kuinka vanha sun vanhin lapsi on? 14. Täyttää kyllä 15. Okei. No, siis sitä ei tarvitse varmaan huolehtia samalla tavalla kuin nuorempaa. Ja, sitten nuoremmat on varmaan lähtenyt jo kouluun. Joo, nuoren on 8-vuotias. Okei. Toka luokkalainen nyt aloittaa tokalle. Sun pitää tehdä varmaan ihan sikan safkaa. No siis mä oon onnekas siinä, että mulla on oikeasti äiti asuu aika lähellä. Ja mulla on muutkin sisarukset siinä ympärillä, että niin kuin oli se vanha sanonta, että koko kylä kasvattaa, tai tarvitaan koko kylä kasvattamaan yhtä lasta. Ja vähän sama meininki meilläkin on, että me ollaan erittäin yhteisöllinen meidän koko alue, missä mä asun. Mutta siis joo, mun lapsi, monta niitä on, mutta sitten kun, tiedätkö, kun sä aina oot elänyt kaauksessa, niin et sä tiedä mitään muutakaan. Niin, kaauksen sisällä on aina jonkinlainen järjestys. Siis on, joo, sitten just sillä, että kaauksen sisällä tulee se järjestys. Meillä on se rutiini, että kyllä me pidetään niistä meidän aikatauluista kiinni. Aamulla herätään, valmistaudutaan kouluun, lapset lähtee kouluun. Meillä on niin lähellä sitä koulua, että mun ei tarvitse edes viedä kouluun. Niin kuin sellainen päiväkotit oli vähän erilaisempi kuin oli. Piti aina hakea ja viedä ja piti sumpli, kun on yksinä, että okei, voiko joku, ehtiikö joku hakea ja näin, jos itse ei ehdi. Ja haluan niin kuin hyvänä äitinä viedä itse päiväkotiin lapsi, hakea itse lapsi päiväkodista. Mutta sitten kun on töissä, niin aina välillä tulee näitä niin kuin pitempiä työpäiviä. Mutta siis joo, siis niin, lapset menevät kouluun, mä lähden töihin, tullaan takaisin koulusta. Lapset tulee takaisin koulusta. Onneksi jotkut niistä on vähän vanhempia, että pystyy auttamaan sua niin kyllä, kotitöissä. Kyllä ne isommat auttaa ja kaikilla meillä on niin kuin siivousvuorot ja näin. Mä haluan kuitenkin opettaa heille, että et jonkunlaiset niin kuin vähän vastuuta tulee, että roskat heitään, käytävät niin kuin siivotaan ja kaikkea näitä. Mun siis äiti auttaa mua tosi paljon, jos mulla on pitkiä päiviä, mä ei tehdä ruokaa, niin äiti tekee ruokaa meille. Lapset menee mummille syömään tai mummi tuo meille ruokaa ja kyllä se paljon auttaa. Niin, ja se antaa varmaan sua äidille just sitä sosiaalisuutta, mitä se tarvii. Joo, kun äiti asuu nykyään yksin, että ei sillä ja enää. Mä mietin vaan sitä, että kun mä asun täällä yksin ja täällä on super sekaisin välillä, tiedätkö? Ja sit jos mulla olisi vielä niin kuin lapsi tai muutama lapsi, niin sit silloin sulla olisi siistiä, koska sinäkin sä et jättäisi ikinä tiskiä tiskaamatta, koska jos sulla kaikki tiskit likaisin. Mulla olisi varaa siihen. Ja lapset odottaa sulta, niin tarvitaan puhdasta lautasta ja kuppia. Kyllä sitä lapset opettaa ja lapset kasvattaa ja niin, en mä tiedä. Se on vaan jännä. Mä en voi kuvitella vaan mun elämäni ilman mun lapsia. Ja ne on kuitenkin niin iso voimavara sulle. No, että joo, ja siis se, että just sekin, että kun on töissäkin kokee kaikenlaista ja just politiikassa kun oot, ja sitten kun tulee niitä paljon vihaposteja ja kaikkea negatiivista paljon, mutta kuitenkin niitäkin tulee. Et kyllä niin kuin välillä niin kuin alkaa mennä vähän pohjaan. Mutta sitten kun pääsee kotiin ja sitten sieltä tulee kaikki lapset siinä ja ne kertoo niiden omista murheista, mikä on heidän mielestä maailman isommat murheet. Kaveri sanoi sitä ja teki tätä ja se ei halunnut olla munkaan tänään ja näin kaikkea. Se ei halunnut leikkiä munkaan. Niin sitten se on vaan niin ihana, että sä unohdat kaikki se sun omat muut jutut. Ja sitten mä oon vähän semmoinen ihminen, että mä elän muutenkin niin kuin, tai siis lapset opetti mulle tosi paljon, kun mulla oli, ne oli tosi pienempiä silloin, niin mä yritin vaan selviytyä päivästä päivä kerralla. Että ei nyt lähdetä miettimään sitä huomenna ja ensi viikon ja seuraavan viikon ja vuoden päästä, mitä tapahtuu. Eletään päivä kerralla ja en mä tiedä, lapset on vaan. Vihaposteista. Miten sä handlaat vihapostit? Halaan paljon mun lapsia ja saa rakkautta sitä. No, joo, varmasti, mutta kyllä ne niin kuin jää jonnekin aivolohkoon, että se niin kuin piileskelee ja sitten ne tulee välillä sieltä esille ja niin edelleen. Kyllä ne jää ja kyllä mä huomaan, että ne vähän vaikuttaa muhun. Totta kyllä kai, niitä, se on, niitä, sä oot ihminen. Se, niin, se on, että mä valehtelisin, jos mä en sanoisi, että ne ei vaikuta muhun, mutta sitten mä
Sitten mä taas ajattelen sillä tavalla, että voi vitsi, että tommonen ihminen on olemassa, jolla on noin paljon vihaa, mun on pakko pelastaa häntä ja pakko saada käännytettyä hänet jollakin tavalla. Että se ei tunne mua, miten se voi sanoa tolla tavalla. Mm. Niin sit jotenkin niinku, että sit mä vaan huomaan, että mulla on vielä paljon töitä tehtävä tässä täällä Suomessa, että työt ei ole vielä näköjään loppunut. Tiedätkö mitä mä teen? Mm. Mä mietin silleen, onko se semmoinen asia, missä mä voin parantua? Yeah. Jos joku dissaa vaikka mun podcasteihin, vaikka että ei kuvalla tuo huono. Mä mietin, että okei, voiko mä parantaa tämän? Jos mä voin, niin mä parannan. Ja jos mä en voi, niin kuin mun ihan väristä, mä silleen, you know what, en mä voi oikein asiaa. Ei, sillä voi olla. Sitten tulee vain niin surullinen mieli, että jos joku kudissaa sun ulkonäköä tai sun, ja sitten just niin kuin sanoit, naisilla tulee paljon tämmöisiä niin kuin raiskausjuttuja ja hirveä tämmöisiä seksuaalisia juttuja, että teen sulle sitä ja teen tätä ja tekisin näin, mitä mä en oikein silleen, että ei miehille sanota näin, mutta sitten naisille sanot tolla tavalla, niin. Et kyllä ne jää niinku päähän jotenkin pyörimään. Ja siis kaikki nuo jutut on semmoisia, mihin mä en voi vaikuttaa. Niinku mun ihan väriä siihen, että mä oon syntynyt, että mä oon nainen. Ja, ja sitten menet takaisin sieltä, mistä tulit. Ja kaikkea puhutaan sun omista lapsista. Niin kyllä mä... Niin, silloin, varsinkin kun puhutaan lapsista, niin joo, silloin se, varmaan... Se menee ihan alle silloin. Mä oon sillä, miksi se puhuu mun lapsista? Niin, se menee ihan alle. Ja sitten myös sekin, että sä oikeasti mietit niiden turvallisuutta. Kyllä. Että aikooks joku tehdä jotain. Joo, ja vaalien aikana mulla tuli niin... Löytyy. Kyllä, sairaat ihmisiä löytyy. Ja vaalien aikana mulla kyllä tuli semmoinen niin kuin turvattomuuden tunne. Tuli aika paljonkin. Ja en mä tiedä, jos yhtään seurasit, niin yhdessä vaiheessa mä niin kuin lopetin laittamaan Facebookiin, että Habiba on siellä, tulkaa tapaamaan ja keskustella mukaan. Että mä jälkeenpäin sitten niin kuin päivittelin kaikkialla, missä mä kävin. Että mä en halunnut niin kuin antaa ihmisille vihje, missä mä tuun olemaan. Niin sit pitää miettiä. Surullista. Ja sekin on ärsyttävää, että mun pitää miettiä, että missä mä voin liikkua ja missä mä voin olla. Ja onko se turvallista mulle. Ja sun pitää aloittaa kamppailulaji. Mun pitäisi. Mä oon miettinyt takaa nyrkeilyä ekana. Mä sanoisin ehkä... Tai nyrkkeilyä tai jujutsua tai jotain painimista. Joo. Koska painiminen, sille aika nopeasti tappelu menee painimiseen. Ja sit jos sä oot, niinku, tai siis silleen, että okei, potkut on niinku kaikista kauempaa. Yeah. Sit lähempää tulee nyrkit ja sit polvet ja kyynärpäät ja sit tulee niinku painiminen. Okay. Jossain vaiheessa menee aina painimiseen. Ja jos sä osaat tekniikat siinä, niin sit sä voi dominoida niinku paljon vahvemmankin vastustajan sen kautta. Et jos sä eikin mietit, niin me ei johonkin... Mullahan on aikaa, niin mä yritän. Niin, se oli sellainen hyvä lisäys tuohon kiireyteen. Joo. Hei, viimeinen kysymys, ja sitten sen jälkeen, tai toka vika tai vika, on sellainen, mitä sä koet, kun sä meet politiikkaan, ja sä teet ylipäätään sen yhteisön kanssa töitä ja tälleen, mitä sä koet, että mistä meillä on puute, niin sanotusti meidän yhteisössä ja yhteisöissä? Puhutaanko me yhteisöistä vai puhutaanko Suomen yhteiskunnassa ja sitten yhteisöissä, niin kaikissa. Me ollaan kuitenkin loppujen lopuksi ihmisiä. Mitä sä näet, että me voitaisiin paremmin, jos me tehtäisiin jotain? Tai mitä siis, puuttuu? Mä sanoisin, että oikeasti niin kuin puuttuu vähän enemmän ymmärrystä, että me vähän ymmärrettäisiin toisiamme ja asettaisiin toisemme niin kuin toisten ihmisten tilanteisiin tai heidän asemaan, että miltä tuntuisi, jos olisi tuommoinen näin. Niin jos sä löydät sen samastumisen merkin tai sille, että sä voisit ymmärrystä ylipäätänsä, mutta jos mä sanon vielä lyhemmin, niin ehkä usko, toivo, rakkaus. Sitä tarvitaisi enemmän. Että jos ihmiset vaan uskoisi toisiaan ja olisi enemmän rakkautta ja toivoa, että pystyy oikeasti, että uskoon, niin kuin, että huomenna on parempi ja vielä meillä on toivo. Mutta jos sä menetä toivo, niin ei sulla enää mitään. Ja jos sä et rakasta Suomia, naapureja ja toisia ihmisiä, niin ei sulla silloinkaan mitään. Niin enemmän ehkä sitä. Ollaan hyviä toisillemme ja kohdellaan toisiaan just sillä tavalla, mitä sä haluat, että sua itseäsi kohdeltaisiin. Niin ja siis mä haluaisin, että mä pääsisin selittämään mun asian just silleen, mitä mä haluan. Kyllä. Niin annan toisellekin vuoron just silleen selittää sen näin. Näkökulman, älkää, mitä mä haluan. Sä tosi hyvin sanoit, just noin. Joo, ja sitten käydä sitä keskustelua. Joo, koska keskustelu pitää käydä. Keskustelu pitää, siis, ja dialogia on kaikista tärkein. Mähän niin kuin fanitan dialogia. Et mä voin istua saman pöydän ääressä ihmisten kanssa, jotka on mukaan eri mieltä. Kunhan mä saan ilmaista mun mielipide ja mun näkemyksen, niin mä kuuntelen suakin sit sun vuorolla. Kuuntele sinua, kuuntele minua. Et dialogi on tärkeä. Ilman dialogia, ilman että me voidaan istua kaikki samassa pöydässä, niin eihän se synny mitään. Hei, jääkö jotain, mitä kysymättä? Tai onko mitään, mitä sä haluat lisää tähän loppuun? Siis ihan mahtavaa. Hei, sä pääset tänne. Sanon vaan sulle kiitos. Anytime, jos sulla on jotain, tiedätkö, tarinoita, mitä sä haluat kertoa, asiat, mitä painaa, niin sä tiedät nyt, missä mä asun, niin sä voit tulla tänne. Pengdy kaputtele. Mut siis
pakko vielä oikeasti vielä sanoa, että siis erittäin, erittäin mahtavaa, että siis sä jotenkin luot tämmöisen comfortable-oloon, että et siis mä unohdin jo, missä mä oon ja mitä me tehdään nyt siis ihan silleen, että Habibe Muttaki tässä vaan keskustelee ja juttelee. Habibe niin. Muttaki, kuulostaa hyvältä show. Pistääkö Muttakin nimi ekana? Muttakin Habibe? Ei, naiset ekas. No kiitos, olisin varmistanut. Tiedätkö näin? Kai ei ole. Mut hei, niin. Ensi kertaa. Ja tähän loppuun mä haluaisin kiittää Habibaa siitä, että kertoo tällaisia tarinoita, mitä ei kuule joka päivä. Nämä on tosi motivoivia, ne inspiroi mua tosi paljon ja mä toivon, että nämä inspiroi myös suakin. Jos sä oot tykännyt tästä materiaalista ja se on sun kuuntelemisen arvosta, niin miksi et saman tien tilaa tätä kanavaa, tykkää ja myös paina sitä soittokellon kuvaa. Jos sä painat sitä kuvaa, niin sä saat aina ilmoituksen sun YouTube-appiin, kun mulla tulee uutta matskua. Yes, that being said, have fun, stay blessed.